Hei Sari, oletko valmis uuteen viikkoon? Hei Matti. Kyllä, kahvi auttaa aina maanantaina. Opetitko tänään taas 9. luokkaa? Kyllä, juuri nyt minulla on 9b matematiikkaa. Miten ryhmälläs menee matikassa? Monella on vaikeuksia prosenttilaskuissa. Prosenttilaskut voivat olla hankalia. Kyllä, yritän käyttää paljon esimerkkejä arjesta. Hyvä tapa. Käytätkö kauppaesimerkkejä? Kyllä, lapset ymmärtävät ne hyvin. Minun luokassani on taas yksi uusi ukrainalainen oppilas. Voi, miten hän pärjää suomeksi? Vielä vaikeaa, mutta hän on innokas oppimaan. Onko sinulla tapana antaa lisäaikaa kokeissa? Kyllä, varsinkin niille, joille suomi on uusi kieli. Hyvä kuulla. On tärkeää olla joustava. Pidätkö jo päättöviikkoa mielessäsi? Kyllä, ajattelin tehdä pienen ryhmätyön lopuksi. Kuulostaa hyvältä. Opiskelijat pitävät ryhmätyöstä. He oppivat yhdessä jakamaan ideoitaan. Tiesitkö, että suomalaiset ovat hyviä matematiikassa? Olen kuullut siitä. PISA-tuloksetkin kertovat sen. Niin, mutta motivaatio on tärkein. Ja joskus pelko matikasta on este oppimiselle. Yritän tehdä tunnit hauskemmiksi peleillä. Hauskat tehtävät auttavat kyllä paljon. Mistä saat inspiraatiota opetukseen? Usein kollegoilta, kuten sinulta. Kiitos. Itse katon joskus videoita Yle Areenasta. Hyvä idea. Täytyy kokeilla myös itse. Onko sinulla tänään pitkä päivä? On 2 tuntia vielä jäljellä. Tsemppiä loppupäivää, Sari. Kiitos, Matti. Samoin sinulle. Tervetuloa puutarhaani, Anna. Tässä on minun kasvimaani. Kiitos, Mikko. Onpa hienon näköistä täällä. Tänä vuonna olen kasvattanut tomaattia ja porkkanaa. Tomaatit näyttävät todella punaisilta ja mehukkailta. Kyllä, ne kypsyivät juuri viime viikolla. Saatko paljon satoa omasta maasta? Joo, yllättävän paljon. Myös porkkanat ovat isoja. Wow. Oletko kokeillut kasvattaa yrttejä myös? Kyllä, tässä kasvaa persiliaa ja basilikaa. Rakastan tuoretta basilikaa pastassa. Onko vaikea hoitaa näin monta kasvia? Ei se vaikeaa ole, mutta vaatii aikaa ja vettä. Miten kastelu toimii täällä pihassa? Minulla on kastelukannu ja pieni letku. Kastele yleensä aamulla ennen töitä. Se vaikuttaa lepposalta tavalta aloittaa aamu. Se on. Puutarhahoito on minulle rentouttavaa. Oletko aina ollut kiinnostunut puutarhassa työskentelystä? Aloitin pandemian aikaa. Silloin oli aikaa kokeilla. Moni suomalainen keksi silloin uusia harrastuksia. Niin. Täällä on muuten myös mansikoita. Voi, mansikat ovat herkullisia Suomen kesällä. Oletko maistanut omia mansikoita suoraan maasta? En vielä ikinä. Saanko maistaa yhden? Totta kai. Tässä. Kokeile tämä pieni mansikka.
Se on makea ja pehmeä. Kesällä oma puutarha antaa parhaat maut. Näytät hoitaneen kaiken todella hyvin. Kiitos. Yritän pitää maaperän ravinteikkaana. Oletko kokeillut kompostointia täällä? Kyllä. Kompostoin ruokajätteet ja kasvien lehdet. Olet tosi ekologinen. Opin tästä paljon uutta. Kiva kuulla. Voit tulla uudestaan, jos haluat autella. Hyvää iltaa. Voinko auttaa teitä jotenkin? Hei, hyvää iltaa. Olen Anna, tässä talossa asuva. Mukava tavata, Anna. Oletko palaamassa kotiin nyt? Kyllä, tulin juuri työstä. On myöhä jo. Yövuorot voivat tuntua pitkiltä. Ole Jari. Hauska tutustua, Jari. Työskenteletkö täällä joka yö? Työskentelen melkein joka yö. Yövahti voi olla rauhallista. Onko täällä usein rauhallista iltaisin? Useimmiten kyllä. Vain satunnaisia ääniä kadulta. Kiva kuulla. Helsinki on yleensä myös turvallinen paikka. Kyllä, Suomessa yölläkin on usein turvallista liikkua. Se lohduttaa, kun kuljen kotiin myöhää. On hyvä, että portilla on valot ja valvonta. Niinpä. Onko sillä monta kameraa tarkkailtavana? Meillä on 4 kameraa rakennuksen ympärillä. Näetkö myös rappukäytävän sisälle? Kyllä, ovikamerasta näen sisäänkäynnin. Onko sinulla ollut koskaan ongelmatilanteita? Välillä joku humalainen yrittää tulla sisälle, mutta harvoin. Hyvä tietää, että vahdit täällä. Tunnen oloni turvalliseksi. Se on tärkeintä. Lapset ja vanhukset arvostavat rauhaa. Kuinka pitkät ovat työvuorosi? Yleensä olen täällä kello 21-7, 10 tuntia. Onko sulla aikaa lukea tai katsella uutisia? Jos on hiljasta, voi lukea kirjaa tai sanomalehteä. Minäkin luen mielelläni kirjoja iltaisin. Mikä on suosikkikirjasi? Minä pidän dekkareista. Pidän eniten Tarja Tuomisen romaaneista. Oletko huomannut, että suomalaiset lukevat paljon? Tietysti. Kirjastot ovat täällä tärkeitä paikkoja. Oodi-kirjasto keskustelussa on todella upea. Käyn siellä usein viikonloppuisin. Se on valoisa ja rauhallinen. Mukava kuulla. Toivotan sinulle rauhallista yötä, Anna. Kiitos paljon, Jari. Samoin sinulle. Hyvää yötä. Minna. Joskus on hauska muistella lapsuutta. Niin on. Mitä uskoit lapsena, Jari? Luulin, että kuu seuraa minua aina kotiin. Moi, minäkin ajattelin joskus niin. Ajattelin myös, että jos nielee siemenen, siitä kasvaa puu vatsaan. Kuulin sama joskus äidiltäni. Pelästyitkö sitä ajatusta? Kyllä. Oli ihan paniikissa, jos sai omenan siemenen. Minä pelkäsin, että Peikko asuu sängyn alla. Katsoin aina sängyn alle ennen nukkumaan menoa. Meillä oli kotona satu peikosta ja kanelista. Klassinen tarina. Suomalaiset sadut ovat ihania. Oletko koskaan uskonut joulupukkiin Rovaniemellä? Kyllä. Kävimme kerran joulupukin Pajakylässä.
Minulla oli tapana kirjoittaa kirje joulupukille joka vuosi. Luulin, että tontut oikeasti lukivat ne kaikki. Vieläkin Rovaniemellä käy tuhansia kirjeitä vuosittain. Lapsena kuvittelin, että talvella järvi nukkuu. Hassua. Minä ajattelin, että jäällä asuu vesihiisi. Tiesitkö, että Suomessa on tuhansia järviä? Tiedän. Suomi on tuhansien järvien maa. Luulin myös, että sateenkaaren päästä löytyy aarre. Minä ja veljeni juoksimme sateenkaarta kohti monta kertaa. Ei tainnut löytyä kulta-aarretta. Ei, mutta hauskaa oli juosta pellolla. Lapsena maailma tuntui täynnä mahdollisuuksia. Niin, pieni mielikuvitus tekee elämästä kiehtovaa. Oletko kertonut tyttärellesi omista uskomuksistasi? Olen, ja hänellä on omat hassut uskomuksensa. Kiva kuulla. Mitä hän uskoo tällä hetkellä? Hän luulee, että keijut asuvat puiden juurissa. Se on ihana ajatus. Ehkä keijut oikeasti piileskelevät. Ehkä seuraavana juhannuksena näemme keijun. Toivotaan niin. Lapsen mieli on arvokas asia. Hei, onpa kaunis päivä tänään. Hei, kyllä. On tosi mukava sää ulkona. Huomasin, että kävelytät kissaa hihnassa. Joo, tää on Lilli. Hän tykkää ulkoilla. En ole nähnyt usein kissaa hihnassa puistossa. Ei se ole vielä kovin yleistä Suomessa. Kävelettekö usein täällä yhdessä? Kyllä, melkein joka päivä, jos ei sada. Lilli näyttää rauhalliselta. Ei pelkää ulkona. Alussa hän oli vähän arka, mutta nyt pitää ulkoilusta. Miten opetit kissan kulkemaan hihnassa? Aloitin sisällä ja sitten pienillä matkoilla pihalla. Palkitsin häntä herkuilla, aina kun meni hyvin. Kuulostaa kärsivälliseltä työltä. Kyllä, mutta nyt Lilli on tosi rohkea. Minulla on koira, mutta hän ei tule usein puistoon. Minkä rotuinen koira sinulla on? Se on Suomen pystykorva. Tosi energinen. Oi, sellainen koira tarvitsee paljon liikuntaa. Kyllä, ja joskus haukkuu paljon linnuille. Lilli ei pidä linnuista. Hän katsoo vaan kaukaa. Oletko kuullut, että kissojen ulkoilutus lisääntyy Helsingissä? Olen lukenut siitä. Moni haluaa, että kissa saa liikuntaa. Ja ulkoilu voi tehdä kissat iloisemmiksi. Totta. Lisäksi Lilli saa tutkia uusia hajuja. Onko sulla muita lemmikkejä? Ei, Lilli on ainoa. Hän on vähän mustasukkane. Ymmärrän. Monet kissat haluavat paljon huomiota. Niinpä. Mutta hän on myös hyvä ystävä. Hauska tavata sekä sinut että Lillin tänään. Kiitos. Oli kiva jutella. Mukavaa päivänjatkoa. Samoin sinulle ja Lillille. Hei hei. Onpa hyvä sää tänään. Aurinko paistaa lämpimästi. Niin on. Tällä nurmella on mukava istua. Otin meille mansikoita ja leipää mukaan. Nam, rakastan mansikoita. Onko myös juustoa? Kyllä, laitoin hieman emmentaalijuustoa koriin.
Hyvä juttu. Otinko servietit mukaan? Otin ne. Tässä sinulle servietti. Kiitos. Tässä on myös kivennäisvettä juotavaksi. Vesi maistuu hyvältä, kun on lämmin päivä. Kato, tuolla lentää pieni perhonen. Se on kaunis. Näin täällä joskus myös jäniksen. Täällä puistossa on paljon eläimiä ja lintuja. Kesällä Suomi on täynnä vihreää ja kukkia. Pidätkö enemmän keväästä vai kesästä? Pidän kesästä, kun voi olla ulkona pitkää. Niin minäkin. Ihanaa, kun pääsee piknikille. Suomalaiset rakastavat luontoa ja ulkoilua. Kyllä. Täällä on paljon kauniita metsiä ja järviä. Grillaisimme makkaraa, jos olisi lupa täällä. Se olisi hauskaa. Ehkä ensi viikonloppuna mökillä. Hyvä idea. Siellä voi myös kalastaa ja uida. Minulla on uusi romaani mukana. Voimme lukea yhdessä. Se kertoo Helsingistä ja kesäilloista. Helsinki on kaunis kesällä. Aurinko ei koskaan laske aikaisin. Yötön yö on erityinen. Rakasta valoisia öitä. Pitäisikö ottaa lisää juustoa? Kyllä, kiitos. Ja otan yhden mansikan myös. Tässä. Ole hyvä. Mansikat ovat parhaimmillaan nyt. Kotimaiset mansikat ovat tosi makeita. Tässä piknikissä on kaikki, mitä tarvitsemme. Kyllä. Ja parhainta on seura. Kiitos tästä hetkestä. Hei Maria. Tervetuloa kouluumme. Hei, kiitos paljon opettaja. Miten ensimmäinen viikkosi on mennyt? Ihan hyvin, kiitos kysymästä. Aluksi kaikki oli vähän uutta. Ymmärrän. Oletko löytänyt uusia ystäviä? Joo, tutustuin Anneliin ja Pekkaan. Se on hienoa. He ovat mukavia oppilaita. Kyllä, he ovat auttaneet minua paljon. Onko suomen kieli ollut vaikeaa? Aluksi kyllä, mutta joka päivä opin lisää. Harjoitteletko suomea kotona myös? Kyllä, katon suomalaisia ohjelmia telkkarista. Hyvä idea. Oletko kokeillut Ylen uutiset selkosuomeksi? En vielä, mutta aion kokeilla. Se auttaa paljon sanaston kanssa. Kiitos vinkistä. Ruoka täällä on myös erilainen. Pidätkö suomalaisesta ruuasta? Kyllä, erityisesti lohikeitto on hyvää. Se on perinteinen ruoka Suomessa. Syödäänkö sitä usein täällä? Kyllä, varsinkin talvella lämpimästi. Koulussa on muuten hyvä ilmapiiri. Se on meille tärkeää. Kaikki saavat olla omia itsejään. Opettajat ovat ystävällisiä ja auttavat aina. Hyvä kuulla. Tarvitsetko apua läksyissäsi? Joskus tarvitsen apua kieliopissa. Voimme sopia tukitunnin ensi viikolle. Kiitos. Haluaisin parantaa puhumistani. Voimme harjoitella keskustelua yhdessä. Olis mukavaa. Se auttaa varmasti paljon. Täällä oppilaat usein lukevat yhdessä kirjastossa. Voin kokeilla mennä mukaan ensi kerralla. Tervetuloa. Mukavaa, että viihdyt täällä.
Huomenta. Milloin bussi lähtee? Huomenta. Bussi lähtee 5 minuutin kuluttua. Kiitos. Onko sinulla kiire tänään? Ei oo. Mukava aamu, joten voin jutella hetken. Kiva kuulla. Onko tää uusi reitti? Ei, tää linja on kulkenut jo monta vuotta. Missä pysähdymme seuraavaksi? Seuraava pysäkki on Keskustori. Aivan. Minun pitää jäädä pois sieltä. Hyvä. Ilmoitan, kun ollaan perillä. Työskenteletkö usein aamuvuorossa? Kyllä, pidän aamuvuorosta. Vähemmän ruuhkaa. Aamulla on todella rauhallista kadulla. Niinpä. Silloin voi nauttia maisemista. Pidätkö työstäs bussikuskina? Kyllä, tapaa joka päivä uusia ihmisiä. Se kuulostaa mukavalta. Oletko ajanut kauan? Olen ollut kuskina jo 10 vuotta. Mikä on paras asia työssäsi? Pidän siitä, kun saan auttaa ihmisiä. Tiedätkö monta reittiä ulkoa? Tunnen melkein kaikki Tampereen linjat ulkoa. Wow. Onko vaikea oppia kaikki reitit? Ei se vaikeaa ole, kun ajaa joka päivä. Bussit Suomessa on aina täsmällisiä. Totta, meillä on tarkat aikataulut. Suomalaiset arvostavat täsmällisyyttä paljon. Kyllä, ja talvella pitää olla erityisen tarkka. Talvella bussit voivat myöhästyä lumen takia. Niin, mutta yritämme pysyä aikataulussa. Onks bussissa tänään paljon matkustajia? Ei vielä. Useimmat tulevat koulun alkaessa. Opiskelijat käyttävät paljon bussia. Kyllä, opiskelijoille on oma kuukausikortti. Se helpottaa matkustamista varmasti paljon. Niin tekee. Nyt on aika lähteä. Tervetuloa kyytiin. Moikka, Anna. Mitä kuuluu? Hei Jari, ihan hyvää kiitos. Entä sinulle? Hyvin menee. Ajattelin tänään puhua ammateista. Kiva aihe. Mitkä ammatit ovat mielestäsi raskaimpia? Mielestäni roskakuskina työskenteleminen on aika rankkaa. Siinä on paljon likasta työtä ja aikaiset aamut. Totta. Myös sairaanhoitajan työ on usein vaativaa. He auttavat muita, mutta eivät aina saa kiitosta. Niin, hoitajat tekevät tärkeää työtä. Ansaitsisivat enemmän. Oletko huomannut, että Suomessa jäteauton kuljettajia arvostetaan? Kyllä, he pitävät meidän kaupungit puhtaina. Entäpä sitten ne kuuleimmat ammatit? Varmaan pilotin tai muusikon työ. Ne näyttävät hienoilta. Lentäminen ympäri maailmaa kuulostaa mahtavalta. Muusikon elämä on varmaan mielenkiintoista, mutta ei helppoa. Tunnetko ketään, joka tekee coolia työtä? Serkkuni on pelisuunnittelija Helsingissä. Hän tekee videopelejä. Se kuulostaa tosi hauskalta. Vau. Suomessa peliala kasvaa paljon, eikö? No kyllä. Supercell ja Rovio ovat maailmankuuluja yhtiöitä. Angry Birds on Rovion peli, tiedän sen. Niin, mutta kaiken työn taustalla on paljon ahkeruutta. Onko olemassa täysin kiitollista?
tai raskasta työtä? Ehkä kaikki ammatit ovat tärkeitä. Omalla tavallaan. Se on totta. En voisi olla ilman opettajia tai siivoojia. Opettajat opettavat elämäntaitoja. Ja siivoojat takaavat, että kahvilassa on mukavaa olla. Muistatko koulun jälkeen, kuka siivos käytäviä? Kyllä, joskus moikkasin siivoojaa. Hän oli aina ystävällinen. Haluaisitko itse kokeilla jotain uutta työtä joskus? Ehkä joskus haluaisin kokeilla leipomon myyjänä olemista. Paistetuilla pullilla on aina iloinen tuoksu. Hyvä idea. Leipurina ihmiset varmasti ilahtuvat sinusta. Ammateissa tärkeintä taitaa olla oma asenne. Hei, olen Markus, Elisan teknikko. Voimmeko jutella hetki? Hei Markus. Totta kai. Miten voin auttaa? Oletteko kuulleet kuidusta? Se on nopeampi kuin ADSL. Olen kuullut, mutta en tiedä siitä paljon. Kuitu tarkoittaa nopeampaa ja vakaampaa nettiä kotiin. Miten se eroaa meidän nykyisestä ADSL:stä? ADSL käyttää kuparikaapelia. Kuitu käyttää valokuitua. Valokuitu mahdollistaa esimerkiksi HD-elokuvat ilman pätkimistä. Kuulostaa hyvältä. Onko se kallista? Ei välttämättä. Usein hinta pysyy lähes samana kuin ADSL. Kuinka nopeasti kuidun saa asennettua? Jos päätätte nyt, asennus voidaan tehdä ensi viikolla. Tarvitsenko uuden modeemin? Kyllä, toimme mukanamme uuden kuidun modeemin. Voinko käyttää nettiä heti asennuksen jälkeen? Kyllä, yhteys on valmis käyttöön saman päivän aikana. Mitä hyötyä kuidusta on TV:n katselussa? Kuvasta tulee terävämpi ja ohjelmat latautuvat nopeammin. Voiko koko perhe käyttää nettiä samaan aikaan? Totta kai. Kaikki voivat katsoa videoita ilman hidastelua. Kuinka pitkään asentaminen kestää? Normaalisti 1-2 tuntia. Meillä on nopea työryhmä. Onko kuidun suosio kasvanut Suomessa? Kyllä. Tänä vuonna yli 1 miljoona kotia on siirtynyt kuituun. En tiennyt, että niin monet suomalaiset käyttävät kuitua. Suomessa on maailman nopeimpia internetyhteyksiä. Onko asennus työläs? Joudutaanko seiniä poraamaan? Perusasennus onnistuu ilman suuria muutostöitä. Kuulostaa helpolta. Minua vähän jännittää uudet laitteet. Ei hätää. Opastan teitä laitteiden käytössä asennuksen jälkeen. Kiitos, Markus. Oletteko kauan tehnyt tätä työtä? Olen ollut Elisan palveluksessa 5 vuotta. Tässä työssä näkee monia koteja ja oppii uutta joka päivä. Ehkä nyt on oikea hetki vaihtaa kuituun. Ehdottomasti. Halutessanne voimme sopia ajan heti. Kiitos tiedoista, Markus. Mietin vielä hetken. Hei Mika, kiva nähdä sinua taas täällä kahvilassa. Hei Anna, mukava nähdä sinutkin. Miten menee? Hyvin, kiitos. Entä sinä? Miten oli vaihto-opiskelussa? Se oli mahtavaa. Olin Saksassa, Berliinissä, yliopistossa. Vau, Berliini kuulostaa hienolta. Kauanko olit siellä? Olin 5 vuotta. Aika meni todella nopeasti.
Opitko paljon uutta yliopistossa? Kyllä. Opin paljon saksalaisesta kulttuurista ja kielestä. Saksa on aika erilainen kuin Suomi, eikö? On kyllä. Esimerkiksi ruoka oli hyvin erilaista. Söin siellä paljon makkaraa ja pretzeleitä. Maistoitko kurrivurstia? Se on kuuluisaa Berliinissä. Kyllä, maistoin. Se oli yllättävän hyvää. Mitkä kurssit olivat mielenkiintoisimpia? Tykkäsin historiakurssista. Opin lisää Euroopasta. Tapasitko paljon uusia ihmisiä vaihdossa? Tapasin. Minulla on nyt ystäviä eri maista. Ystäväni Juan asuu Espanjassa. Aiomme tavata ensi kesänä. Kuulostaa hauskalta. Oliko sinulla koti-ikävä ollenkaan? Vähän aluksi, mutta myöhemmin totuin arkeen. Mitkä olivat suurimmat haasteet vaihdossa? Alussa kyllä kielimuuri oli vaikea, mutta opin nopeasti. Onko sinulla nyt parempi saksan kielitaito? Kyllä, ymmärrän nyt saksaa paljon paremmin. Mikä jäi parhaiten mieleen Saksasta? Brandenburgin portti oli vaikuttava nähtävyys. Oliko sinulla aikaa matkustaa Euroopassa? Kyllä, kävin myös Amsterdamissa ja Prahassa viikonloppuna. Vaihto-opiskelu kuulostaa todellakin ainutlaatuiselta kokemukselta. Todella. Suosittelen kaikille mahdollisuutta lähteä vaihtoon. Mietin itsekin vaihtoa joskus. Ehkä Ruotsi kiinnostaisi. Ruotsissa on hyviä yliopistoja ja melko samanlainen kulttuuri. Kiitos, että kerroit kokemuksestasi, Mika. Kiitos seurasta, Anna. Oli mukavaa jutella vaihdosta. Onpa kaunis päivä tänään, eikö okki? Kyllä. Aurinko paistaa kirkkaasti. Näetkö nuo saaret? Näen. Tuolla on paljon pieniä mökkejä. Suomessa on tuhansia järviä ja saaria. Oletko matkustanut paljon lautoilla ennen? Olen kyllä. Erityisesti Turusta Ahvenanmaalle. Minulle tämä on vasta toinen kerta. Pidän tuulesta ja merestä. Niin minäkin. Meri on rauhoittava. Onko sinulla suosikkisaarta täällä? Pidän Kovonsaaresta. Siellä on hyvä uida. En ole koskaan käynyt siellä. Onko siellä ravintola? On pieni kahvila rannalla. Siellä saa hyvää pullaa. Voi pulla on lempileivonnaiseni. Sama täällä. Suomalainen pulla on paras. Hauskaa, että laivalla on kahvila myös. Niin on. Aiotko juoda kahvia tänään? Ehkä myöhemmin. Nyt haluan vain katsoa maisemaa. Kato tuonne. Onko tuo lokki vai joutsen? Se taitaa olla lokki. Joutsenet ovat suurempia. Totta. Joutsen on Suomen kansallislintu. En tiennyt. Tiedän nyt jotakin uutta. Joutsen symboloi rauhaa ja kauneutta Suomessa. Se sopii hyvin tähän maisemaan. Oletko jo kokeillut perinteistä kalakeittoa? Kyllä, söin sitä eilen. Se oli herkullista. Hyvä. Kala on tärkeä osa ruokakulttuuria täällä. Näytät tietävän paljon Suomesta. Olen syntynyt Helsingissä ja matkustanut paljon täällä.
Minä asun Tampereella, mutta meri on minulle uusi. Tampere on kaunis kaupunki järvien keskellä. Kyllä, mutta merinäkymä on minusta erikoinen. Tämä hetki on täydellinen, eikö vai? On. Nautitaan maisemasta yhdessä vielä hetki. Hei Anna, miksi sinulla on tuo kielikirja? Hei Mikko. Olen alkanut opiskella espanjaa. Oho, miksi juuri Espanjaa? Haluan matkustaa Espanjaan ensi vuonna. Espanjaa puhutaan monessa maassa. Se on totta. Espanja on tosi suosittu kieli. Niin on. Espanjaa puhuu yli 500 miljoonaa ihmistä. Vaikuttavaa. Onko vaikea oppia espanjaa? Ei niin vaikeaa kuin luulin. Monet sanat ovat tuttuja. Pidän siitä, miltä Espanja kuulostaa. Kuinka kauan olet opiskellut jo? Olen opiskellut vasta 3 viikkoa. Luen kirjaa täällä kahvilassa joka ilta. Hyvä tapa. Tykkäätkö opiskella kahvilassa? Kyllä. Täällä on rauhallista ja paljon kirjoja. Joskus puhun vähän espanjaa ääneen. Hauska kuulla. Mitä olet jo oppinut? Osaan esittäytyä ja kertoa, mistä olen kotoisin. Osaan myös tilata kahvin espanjaksi. Näytä minulle. Sano jotain espanjaksi. Hola, me llamo Anna y soy de Helsinki. Quiero un café, por favor. Kuulostaa hyvältä. Osaa vain sanoa gracias. Sitäkin tarvitsee usein. Kiitos espanjaksi on gracias. Aiotko ottaa kielikurssin? Luultavasti syksyllä. Haluaisin puhua enemmän. Onko Espanjassa vaikea ääntämys? Se on helpompaa kuin Suomessa. Kirjaimet sanotaan, kuten kirjoitetaan. Jotkut ärrät ovat vaikeita. Voin kuvitella, mutta olet motivoitunut. Kyllä. Haluan katsoa elokuvia ilman tekstitystä. Hieno tavoite. Ehkä voin opiskella kanssasi joskus. Se olisi kivaa. Voimme harjoitella yhdessä täällä. No, miten sinun ensimmäinen viikkosi uudessa työssä meni? Se meni ihan hyvin, äiti. Tykkään työporukasta paljon. Se kuulostaa hyvältä. Onko sinulla mukavia työkavereita? Kyllä, kaikki ovat todella ystävällisiä ja auttavaisia. Olen iloinen kuulla sen. Mikä on sinun työpäiväsi pituus? Työpäivä kestää 8 tuntia, yleensä 8–4. Meillä on puolen tunnin lounastauko joka päivä. Syötkö työpaikan ruokalassa vai otatko eväät mukaan? Useimmiten otan eväät mukaan, mutta perjantaisin syömme siellä. Meidän perheen Karjalan piirakat ovat varmasti hyvät eväät. Kyllä, työkaveritkin kysyvät niistä. Kerroin, että ne ovat kotoa. Pidän siitä, että suomalaisissa toimistoissa juodaan paljon kahvia. Se pitää paikkansa. Meillä on kahvitauko 2 päivässä. Onko sinulla jo oma työpiste vai jaatko tilan muiden kanssa? Minulla on oma pöytä. Siellä on hyvä olla ja tehdä töitä. Onko työ vaikea vai tuntuuko kaikki vielä uudelta? Vähän molempia. Paljon uutta, mutta opin nopeasti. Mitä kaikkea sinun pitää nyt oppia?
Pitää oppia uusi tietokoneohjelma ja paljon ohjeita. Suomalaisissa työpaikoissa arvostetaan täsmällisyyttä. Huomasin sen heti. Kaikki tulevat ajoissa eikä ole kiire. Oletko tavannut pomosi? Kyllä. Pomo vaikuttaa kivalta ja helposti lähestyttävältä. Mukavaa. Tulevatko työtehtävät vielä muuttumaan? Haluuks tee helpompia tehtäviä? Myöhemmin vähän haastavampia. Muista levätä töiden jälkeen. Uusi työ voi olla väsyttävää. Totta. Oon ollut iltasi aika väsynyt, mutta onnellinen. Missä työpaikka sijaitsee? Kulkumatka onko pitkä? Työpaikka on keskustelussa. Bussi vie minut perille nopeasti. Se on kätevää. Helsingin julkinen liikenne toimii hyvin. Niin, toimii. En edes tarvitse autoa arkipäivinä. Oletko saanut jo uusia ystäviä töissä? Pari uutta tuttua on jo. Ehkä myöhemmin enemmänkin. Pidä mielessä, että työpaikalla ystävyys rakentuu ajan myötä. Tiedän, äiti. Kiitos tuestasi ja neuvoistasi. Moikka Antti, oli hauskaa olla tanssiklubilla eilen. Moikka, Sari. Miten tanssitunti sujui? Se oli tosi mukavaa. Opin uusia tanssiaskeleita. Mitä tanssilajia kokeilit? Oli salsa-tunti. En ollut aiemmin kokeillut. Salsa kuulostaa vaikealta. Oliko se helppoa? Alussa oli hankalaa, mutta opettaja auttoi paljon. Opin perusaskeleet ja muutaman kivan liikkeen. Kuulostaa hyvältä. Oliko siellä paljon ihmisiä? Joo, salissa oli 10 tanssijaa. Tanssitteko pareittain vai yksin? Me tanssimme pareittain. Vaihdoimme pareja usein. Vaihtelu on varmasti hyvästä oppimiselle. Niinpä. Lisäksi oli mukava tutustua uusiin ihmisiin. Missä tämä tanssiklubi oli? Se on keskustassa lähellä Oodin kirjastoa. Se on kätevä paikka. Paljonko tunti maksoi? 1 tunti maksoi 10 €. Ei paha hinta. Hyvälle kokemukselle. Niin, ajattelin itekin. Haluaisin mennä uudestaan. Ensi viikolla järjestetään bachata-tunti. Bachata. Sitä tanssitaan usein latinalaisessa Amerikassa. Kyllä, kuuntelin paljon bachata-musiikkia lapsena. Tanssin harrastaminen tuo iloa arkeen. Se on totta. Se auttaa unohtamaan stressin. Minkälaiset kengät sinulla oli jalassa? Ostin uudet tanssikengät. Ne ovat mukavat ja kevyet. Niillä on varmasti helpompi liikkua lattialla. Kyllä. Liukuminen onnistui hyvin niillä. Oletko tavannut klubilla uusia ystäviä? Olen. Monet käyvät samoilla tunneilla joka viikko. Tanssiklubilla vallitsee lämmin ja iloinen ilmapiiri. Kuulostaa tosi kivalta. Ehkä minäkin kokeilen joskus. Huomenta. Sinäkin odotat tupakkakaupan aukeamista. Huomonta. Kyllä, tulin vähän liian aikaisin tänään. Sama täällä. Olen yleensä työmatkalla tähän aikaan. Missä sinä työskentelet? Olen töissä postissa, tuossa kulman takana. Ai kivaa. Minä menen töihin kahvilaan tänään.
Mistä päin Helsinkiä olet kotoisin? Olen Kalliosta. Entä sinä? Mä asun Itäkeskuksessa. Tosi rauhallinen paikka. Oletko käynyt tässä tupakkakaupassa usein? Kyllä, melkein joka viikko. Omistaja on tosi mukava. Niin on. Hän aina muistaa asiakkaiden nimet. Odotatko kauan? Milloin kaupan pitäisi aueta? 8. Vielä 5 minuuttia, jos kello on oikeassa. Hyvä. Onpa viileä aamu, eikö? Kyllä, kesä on Suomessa tosi lyhyt. Totta. Mutta talvella tämä paikka avataan myöhemmin. En tiennytkään. Miksi niin? Silloin asiakkaita on vähemmän aamuisin. Ymmärrän. Suomalaiset eivät lähde ulos aikaisin pakkasella. Tupakkakaupat ovat harvinaisempia nyt kuin ennen. Joo, monet ostavat tupakat marketeista tai kioskeista. Minä pidän enemmän pienistä kaupoista. On lämmin tunnelma. Niin minustakin. Täällä on aina hyvä jutella ihmisille. Oletko huomannut uuden kahvilan kadun toisella puolella? Kyllä. Se näyttää viihtyisältä. Ajattelin käydä siellä. Suosittelen. Siellä on hyvät korvapuustit. Voi kiitos vinkistä. Rakastan korvapuusteja. Ne ovat todellinen suomalainen aamiainen. Vai mitä? Aivan. Ja kuppi vahvaa kahvia. Minä juon kahvia aina työmatkalla. Minäkin. Suomessa kahvi on maailman suosituimpien joukossa. Totta. Oho, kato. Kauppa aukeaa nyt. Vihdoinkin. Mennään ostoksille. Hei Saara, voisitko auttaa minua ensi viikolla? Hei Jari. Tietysti. Miten voin auttaa? Lähden työmatkalle Helsinkiin 5 päiväksi. Voisitko kastella kasvejani sillä aikaa? Totta kai. Montako kasvia sinulla on? Parvekkeella on 3 ruukkukasvia ja 1 iso kukka. Ne näyttävät kauniilta. Milloin ne täytyy kastella? Maanantaina ja torstaina olisi hyvä. Selvä. Ja entä kissasi? Tarvitseeko se hoitoa? Kyllä, Olavikissa jää kotiin yksin. Voisitko ruokkia ja tarkistaa, että sillä on vettä? Tietysti. Minkälaista ruokaa Olavi syö? Se pitää kanasta ja kerran päivässä pieni annos riittää. Onko Olavi ystävällinen vieraille? Aluksi se on vähän arka, mutta siihen tottuu pian. Hyvä tietää. Voinko myös leikkiä sen kanssa? Totta kai. Olavi pitää pienistä palloista. Mihin jätät kissaruuan ja lelut? Ruoka ja lelut ovat keittiön kaapissa vasemmalla. Kuinka usein sinun mielestä täytyy tarkistaa kissaa? Kerran päivässä riittää. Aamulla tai illalla. Onko sinulla muita ohjeita kissoista tai kasveista? Kissalla on oma kori. Sinne se usein menee nukkumaan. Kasveille kannattaa käyttää haaleaa vettä, ei kylmää. Kiitos vinkkeistä. Kuulostaa helpolta tehtävältä. Kiitos avusta, Saara. Tuon sinulle suklaata tuliaisiksi. Moi kiitos Jari. Ei tarvitse. Auta mielelläni. Tiesitkö muuten, että Suomessa asuu paljon lemmikkikissoja? Meillä on lähes 600 000 kissaa koko maassa. Vau!
En tiennyt. Suomalaiset rakastavat eläimiä. Toivotan sinulle hyvää matkaa Helsinkiin. Kiitos paljon. Lupaan kertoa, miten matka sujui. Olavi saa varmasti seuraa kanssani. Hyvä kuulla. Soita, jos tulee vielä kysyttävää. Sopii hyvin. Nähdään taas pian, Jari. Kato, mikä eläin tuolla kadulla on yksinään? Se taitaa olla pieni koira. Onkohan se eksynyt? Voi raukka. Sille ei näytä olevan pantaa. Niin, eikä sillä ole talutushihnaa. Mitä meidän pitäisi tehdä? Pitäisikö meidän yrittää katsoa, onko sillä joku tunniste? Hyvä idea. Mennään lähemmäs, mutta varovasti. Hei, pikkukaveri. Älä pelkää. Me autamme. Se vaikuttaa ystävälliseltä. Anna sen haistaa kättäni ensin. Tiedätkö, kadonneita eläimiä löytyy usein Helsingissä. Monet omistajat laittavat ilmoituksia nettiin. Katsotaan, löytyykö koirasta mikrosiru tai nimi. Ei näy mitään kaulassa. Ehkä silloin siru ihon alla. Tarvitsisimme eläinlääkärin siihen. Mutta nyt voimme ottaa kuvan koirasta ja jakaa se Facebookissa. Hyvä ajatus. Laitan ilmoituksen myös paikalliseen ryhmään. Onko sulla puhelimessa kamera? On tässä. Seisutko koiran kanssa, niin otan kuva. Totta kai, tule tänne pikkukoira, ei hätää. Valmis. Otin selkeän kuvan, jossa koira näkyy hyvin. Loistavaa. Toivottavasti omistaja tunnistaa sen pian. Koirat ovat Suomessa usein perheenjäseniä. Kelpiekoira muistuttaa tätä rotua, mutta en ole varma. Niin, monet suomalaiset pitävät koirista ja kissoista. Oletko itse koskaan löytänyt kadonnutta eläintä? Kerran. Naapurini kissa oli eksynyt puuhun. Miten autat silloin? Soitin palokunnan ja he toivat kissa alas. Hienosti tehty. Toivon, että tämän koiran omistaja löytyy. Niin minäkin. Pidetään koiraa silmällä, ettei se juokse pois. Niin jos joku tulee ja etsii sitä, ohjaamme hänet tänne. Toivotaan parasta. Kiva, että autamme yhdessä. Niin on. Yhteistyö on tärkeä tällaisessa tilanteessa. Pienikin apu voi pelastaa päivän, niin ihmisille kuin eläimille. Hei! Onks kaikki kunnossa? Tää oli kyllä pieni törmäys. Hei, ei hätää. Olen kunnossa. Toivottavasti sinäkin. Joo, olen ihan kunnossa. Säikähdin vaan vähän. Hyvä kuulla. Katsotaanpa autot, tuliko vahinkoa. Oma autoni näyttää ihan ehjältä. Onko sinun autossasi jälkiä? Tässä on pieni naarmu puskurissa, mutta ei mitään vakavaa. Anteeksi, en huomannut jarruttaa tarpeeksi ajoissa. Ei se mitään. Tällaisia sattuu joskus. Oh, onneksi täällä ei ole paljon liikennettä tänään. Kyllä, Tampere on melko rauhallisempi tähän aikaan vuodesta. Tää katu on myös tosi liukas näin keväällä. Niinpä. Suomessa keväällä on usein mustaa jäätä. Ootko ollut tällaisessa tilanteessa aiemmin? En koskaan aiemmin. Tämä on ensimmäinen kerta. Minäkin yritän olla varovainen, mutta nyt se unohtui.
Ei hätää. Pääasia, että olemme kunnossa. Haluatko vaihtaa yhteystiedot varmuuden vuoksi? Se on hyvä ajatus. Nimeni on Jari Virtanen. Minä olen Anna Laaksonen. Tässä on puhelinnumeroni. Kiitos. Tässä minun puhelinnumeroni myös. Oletko vakuuttanut autosi kattavasti? Kyllä, vakuutus on kunnossa. Entä sinulla? Minullakin on kaskovakuutus, joten kaikki hoituu. Suomessa vakuutus on pakollinen kaikille autoille. Tiedän. Onneksi. Silloin vahingot korvataan helposti. Haluatko ottaa valokuvan vahingosta varmuuden vuoksi? Hyvä idea. Otan puhelimella kuvat molemmista autoista. Odotan tässä. Voitko näyttää kuvat myös minulle? Totta kai. Tässä ovat kuvat. Onko kaikki ok? Kyllä, näyttää hyvältä. Sovitaan, että ollaan yhteydessä. Sovitaan. Toivottavasti päiväsi jatkuu hyvin. Samoin sinulle, Anna. Hyvää kevään jatkoa. Kiitos. Ja turvallista ajomatkaa sinullekin. Onpa paljon ihmisiä tänään salissa. Niin on. En muista nähneeni näin suurta yleisöä aiemmin. Taru harjoitteli tätä esitystä monta viikkoa. Sama täällä. Viljamilla olo joka päivä kotona. Oletko nähnyt jo heidän opettajansa tänään? Kyllä. Sari Ope vilkutti meille ovelta. Hän on todella hyvä opettaja. Lapset tykkäävät hänestä. Onko tämä ensimmäinen kouluesitys sinulle? Ei, olin täällä viime vuonna joulujuhlassa. Ai niin. Silloin oli myös hauska nukketeatteri. Kyllä, Viljami puhui siitä monta viikkoa. Mahtavaa, että koulussa on tällaisia tapahtumia. Ne tuovat vanhemmat ja lapset yhteen. Suomessa monet koulut järjestävät kevätjuhlan. Totta. Se on perinne jo yli 100 vuoden takaa. Muistatko oman ensimmäisen kouluesityksesi? Muistan, olin hyvin jännittynyt, mutta onnellinen. Taru oli aamulla aika hermostunut. Myös Viljami vaikutti hieman jännittävän. Luulen, että lava saa kaikki lapset jännittymään. Mutta se kasvattaa rohkeutta ja itseluottamusta. Olet oikeassa. Esiintyminen on tärkeää harjoitella. Minusta on ihanaa nähdä lasten laulavaa yhdessä. Niin minustakin. Mikä laulu on suosikkisi? Tykkään laulusta Satumaa. Se on niin kaunis. Minä taas pidän lastenlaulusta Metsämökin ikkuna. Toivottavasti he laulavat molemmat tänään. Kuulin, että ohjelmassa on yhteislaulu lopuksi. Se on mukavaa. Yhdessä laulaminen yhdistää ihmisiä. Taru tykkää tanssia. Odotan hänen esitystään kovasti. Viljami taas rakastaa piirtämistä. Hänen piirroksia on esillä aulassa. Täytyy käydä katsomassa väliajalla. Missä ne ovat? Aivan pääoven vieressä, isolla sinisellä taululla. Hei! Onks tää paikka vapaa? Hei, kyllä. Voit istua tähän. Kiitos. Onpa pitkä odotus lennolle. Niin on. Minulla on 3 tunnin vaihtoaika. Sama täällä. Minne olet matkalla? Lennän Helsinkiin perhettä tapaamaan. Helsinki on mukava kaupunki. On menossa Ouluun. Oulu, hienoa.
Siellä on kuulemma kauniit rannat. Kyllä, varsinkin kesällä Nallikari on suosittu paikka. Onko tämä ensimmäinen kertasi Oulussa? Ei, olen ollut siellä työmatkalla pari kertaa. Minä käyn usein Helsingissä. Perheeni asuu siellä. Asutko itse Suomessa vai ulkomailla? Asun Saksassa, mutta käyn Suomessa joka vuosi. Hauskaa. Olen suomalainen, mutta matkustan paljon töissä. Mikä saa sinut matkustamaan usein? Työni vie minua eri maihin, usein Euroopassa. Tykkäätkö matkustamisesta? Kyllä, mutta lentokentällä odottaminen on joskus tylsää. Niinpä. Onneksi täällä on mukavat tuolit ja kahvila. Tiesitkö, että Helsinki-Vantaan lentokenttä on palkittu? En tiennyt. Mikä palkinto se oli? Se on valittu usein yhdeksi Euroopan parhaista kentistä. Se kyllä näkyy. Täällä on siistiä ja rauhallista. Matkustatko aina yksin vai joskus perheen kanssa? Yleensä yksin, koska lapseni ovat jo aikuisia. Minä matkustan usein kollegojen kanssa. Tykkäätkö lentokentän kirjakaupoista? Kyllä. Ostin sieltä juuri uuden dekkarin pitkälle lennolle. Minä taas ostan aina suomalaisia karkkeja tuliaisiksi. Hyvä idea. Fatserin suklaa on minun suosikkini. Minunkin. Onko sulla paljon aikaa ennen lähtöä? Noin 2 tuntia vielä. Onko sinulla kiire? Ei, minulla on hyviä aikaa istuskella vielä hetki. Mikko, saitko nyt sen työtarjouksen? Sain, äiti. Tarjous tuli tänään sähköpostitse. Sehän on hienoa. Miltä se kuulostaa? En oikein tiedä. Olen vähän epävarma siitä. No, kerro lisää. Mikä työ se on? Se on asiakaspalvelijan paikka Helsingissä. Helsinki on iso kaupunki. Se voisi olla mukavaa. Niin, mutta työ alkaa aikasi aamulla. Saisin myös iltavuoroja. Oletko miettinyt, kuinka kuulet töihin? Juna kulkee hyvin, mutta matka kestää tunnin. Pitkä matka. Mutta sinulla olisi aikaa lukea. Palkka ei ole kovin korkea. Se mietityttää. Mutta saisit työkokemusta. Se on tärkeää. Monet aloittavat uransa asiakaspalvelusta. Se on totta. Olisin osa uutta tiimiä. Saisit uusia ystäviä ja tutustuisit kaupunkiin. Minua jännittää myös uusi ympäristö. Se on ihan normaalia. Kaikki tuntevat niin joskus. Muistatko, kun aloitin oman ensimmäisen työni? Muistan. Olit hyvin hermostunut aluksi. Kyllä, mutta opin nopeasti ja sain mukavia kavereita. Työssä oppii paljon myös kielestä ja kulttuurista. Ajattele vielä. Ystäväni Veera teki samaa työtä kerran. Mitä hän sanoi siitä? Hän piti siitä, vaikka työ oli joskus kiireistä. Hyvä työilmapiiri auttaa jaksamaan. Tahtoisin tietää enemmän yrityksestä. Voitko kysyä heiltä lisää? Voin lähettää sähköpostia ja kysyä pari asiaa. Hyvä idea, Mikko. Näin teet päätöksen helpommin. Kiitos tuestasi, äiti. Arvostan sitä todella. Olen aina täällä auttamassa sinua. Muista se.
Hei Matti, oli tosi kiva nukkua vuoristomajassa. Hei Anna, oliko ensimmäinen yö helppo sinulle? No, aluksi vähän jännitti. Kaikki oli niin erilaista. Oliko sinulla lämmin? Vuoristossa voi tulla kylmä. Oli lämmin. Peitot olivat paksut ja pehmeät. Mutta vähän pelkäsin outoja ääniä yöllä. Ne ovat vain tuulta tai joskus pieniä eläimiä. Niin. Ehkä tuuli. Se ulvo ikkunassa. Majassa yöpyminen on suosittua Lapissa. Siellä näkee usein revontulia talvisin. Voi, haluaisin joskus nähdä revontulet. Entä ruoka? Söittekö keittoa illalla? Joo, söimme porokeittoa. Se oli hyvää ja lämmintä. Kaikki ihmiset olivat ystävällisiä. Se on mukavaa. Majassa tutustuu helposti uusiin ihmisiin. Niin. Pelasimme yhdessä korttia ennen nukkumaan menoa. Kuulostaa hauskalta. Saitko nukuttua hyvin? Nukuin paremmin kuin luulin. Oli rauhallista. Vain kerran heräsin, kun joku kuorsasi. Se kuuluu usein yhteismajoitukseen. Monessa majassa on kerrossängyt. Meilläkin oli. Minä nukuin yläsängyssä. Oletko väsynyt tänään? Vähän, mutta aamulla kahvi auttoi paljon. Maisema oli upea, kun katoi ikkunasta. Vuorilla auringon nousut ovat kauniita. Niin olivat. Taivas oli vaaleanpunainen ja sininen. Otatko kuvia reissusta mukaasi? Totta kai. Otin monta kuvaa muistoksi. Aion tulla uudestaan ensi talvena. Se on hyvä idea. Kenties lähdemme yhdessä. Olis hauskaa. Kiitos, kun kysyit kokemuksestani. Ole hyvä. On mukava kuulla, että viihdyit. Hei Matti, oletko koskaan ajatellut omaa kasvimaata? Hei Anna. En oikeastaan. Miksi kysyt? Olen lukenut paljon hyödyistä, kuten tuoresta vihanneksista. Kuulostaa kiinnostavalta. Onko se vaikeaa? Ei. Alkuun pääsee pienellä vaivalla. Salaatti ja tilli kasvavat helposti. Minulla ei ole paljoa kokemusta puutarhanhoidosta. Ei haittaa. Opin itsekin kaikki perusasiat YouTubesta. Voit löytää hyvät vinkit myös suomeksi. Esimerkiksi Yleltä. Mitä hyötyä oma kasvimaa tuo arkeen? Säästät rahaa, kun voit kerätä ruokaa omasta pihasta. Niinpä. Ja vihannekset ovat varmasti tuoreita. Kyllä. Ja maku on parempi kuin kaupan vihanneksissa. Voiko kasvimaalla kasvattaa paljon erilaisia kasveja? Voit. Esimerkiksi porkkanaa, herneitä, sipulia ja yrttejä. Onko siihen paljon tarvittavia välineitä? Tarvitset vaan lapion, kastelukannun ja siemeniä aluksi. Kuulostaa helpolta. Onko työ raskasta? Keväällä pitää kaivaa, mutta muuten ei kovin raskasta. Lisäksi puutarhurointi rentouttaa kiireisen päivän jälkeen. Se kuulostaa hyvältä. Tykkään olla ulkona kesällä. Kasvimaa houkuttelee myös perhosia ja lintuja pihaan. Ai en tiennyt. Linnut pitävät hyönteisiä kurissa. Aivan. Se on luonnollinen tapa torjua tuholaisia.
Mitkä ovat sinun lempivihanneksesi kasvattaa? Rakastan kasvattaa tomaatteja ja retiisejä. Tomaatti tuoreena leivän päällä. Herkullista. Tiesiks, että Suomessa on paljon yhteisöpuutarhoja? En tiennyt. Onks Helsingissä sellaisia? Kyllä, niitä löytyy monista kaupunginosista. Ehkä voisin aloittaa ensin omalla pihalla. Se on hyvä idea. Voin auttaa sinua alkuun. Kiitos, Anna. Ehkä jo tänä kesänä minulla on kasvimaani. Mahtavaa, Matti. Aloitetaan vaikka ensi viikonloppuna. Olipa mukava ajella tänne Jyväskylään yhdessä. Niin oli. Tämä on minun ensimmäinen matka asuntovaunussa. Hauskaa, että olet mukana. Jännittääkö sinua? Vähän, mutta isä on hyvä kuski. Kiitos. Yritän olla tarkka liikenteessä. Asuntovaunu tuntuu isolta. Onko siihen vaikea tottua? Aluksi se oli hankalaa, mutta siihen tottuu nopeasti. Täällä sisällä on yllättävän kodikasta. Kyllä, täällä voi tehdä lähes kaiken kuten kotona. Pidän erityisesti noista pienistä ikkunoista. Mistä näkee kivasti maisemia matkalla. Missä nukumme tänään? Etsi meille mukavan leirintäalueen järven rannalta. Onko siellä sauna myös? Useilla suomalaisilla leirintäalueilla on sauna. Se kuulostaa ihanalta. Haluan uida järvessä. Kesällä järvivesi voi olla viileää, mutta virkistävää. Voinko auttaa ruoanlaitossa tänään? Totta kai. Tehdään vaikka makkarat grillissä. Nam. Suomalaista makkaraa. Minun suosikki. Grillaaminen kuuluu suomalaisiin kesäperinteisiin. Mitä teemme illalla grillauksen jälkeen? Voimme pelata korttia tai lukea yhdessä kirjaa. Minulla on mukana kirja, jonka sain koulusta. Voit lukea minulle ääneen, jos haluat. Kyllä, se olisi mukavaa. Matkailu avaa uusia mahdollisuuksia oppia ja nähdä. Missä kävimme viimeksi matkailuautolla? Oltiin viime kesänä Turussa. Siellä oli kaunis linna. Muistan sen matkan. Näemme myös paljon lampaita. Niin. Ja söimme jäätelöä Kupittaan puistossa. Toivottavasti tälläkin matkalla on paljon seikkailuja. Uskon kyllä. Ja varmasti hyviä muistoja syntyy. Hei Anna, miten matkasi meni? Hei Mikko. Matka sujui hyvin. Kiitos kysymästä. Oliko yöjunalla matkustaminen mukavaa? Kyllä. Se oli todella mukavaa ja rauhallista. Missä olit matkalla? Menin Rovaniemelle. Halusin nähdä Lapin talven. Oi, kuulostaa hienolta. Oliko sinulla oma hytti? Joo, minulla oli pieni hytti vain minulle. Siellä oli mukava vuode ja pieni pöytä. Nukuinko hyvin junassa? Nukuin yllättävän hyvin. Juna keinui rauhallisesti. Näkyykö ikkunasta kivaa maisemaa yöllä? Kyllä, näin lumisia metsiä ja tähtiä taivaalla. Oliko junassa hiljaista öisin? Suurimmaksi osaksi oli. Aina joskus kuului junan ääniä. Saitko aamupalaa junassa? Kyllä, aamulla sain kahvia ja sämpylän.
Kuulostaa mukavalta. Oliko vaunussa paljon ihmisiä? Ei ollut kovin paljon. Telvellä junat eivät ole täynnä. Joku kertoi, että Lapissa näkyy joskus revontulia. Wow! Näitkö sinä revontulia matkalla? En tällä kertaa, mutta ehkä ensi kerralla. Oletko matkustanut yöjunassa ennen? En ollut ennen. Tämä oli ensimmäinen kertani. Tykkäsitkö siitä? Aiotko matkustaa uudelleen? Kyllä. Haluan ehdottomasti matkustaa yöjunalla uudelleen. Junalla matkustaminen Suomessa on rentoa ja kaunista. Niin on. Junasta näkee upeita maisemia ikkunasta. Milloin palasit takaisin Helsinkiin? Eilen illalla. Juna oli vain vähän myöhässä. Saitko uusia ystäviä matkalla? Juttelin yhden norjalaisen turistin kanssa kahvilavaunussa. Oli hauska vaihtaa kokemuksia matkoista. Junassa tapaa usein mielenkiintoisia ihmisiä. Kyllä, ja matkustaminen tuntuu yhteiseltä seikkailulta. Noora, oletko varma, että haluat ostaa tiskikoneen? Kyllä, isä. Tämän keittiön tiskit vievät paljon aikaa. Onko sulla jo malli mielessä? Kattelin monta vaihtoehtoa netissä. Bosch on suosittu. No Boschit ovat hyviä, mutta hinta voi olla korkea. Ajattelin myös Electroluxia. Se on hieman edullisempi. Meidän kotona oli aikanaan Upo tiskikone. Onko se suomalainen merkki? Kyllä, Upo on suomalainen. Laatu oli hyvä. Tämä keittiö ei ole iso. Pitäisikö valita pieni kone? Pieni kone on kätevä yksiölle. Kyllä. En pese usein paljon astioita, joten pieni riittää. Muista tarkistaa veden kulutus. Se on tärkeää. Hyvä vinkki. Haluan koneen, joka säästää vettä. Modernit koneet käyttävät vähemmän vettä kuin käsinpesu. En tiennyt sitä. Se kuulostaa ympäristöystävälliseltä. Niin, tiskikone voi yllättäen olla ekologisempi. Sopiiko koneen varmasti tähän työtasoon alle? Katsotaan mitat huolella ennen ostoa. Tarvitaanko asennukseen jotain erityistä? Vesi- ja viemäriliitäntä riittää yleensä. Osaatko itse asentaa tiskikoneen? Jos ohjeet ovat selkeät, kyllä onnistun. Voisimmeko asentaa sen yhdessä viikonloppuna? Totta kai, Noora. Autan mielelläni sinua. Kiitos, isä. Voin tarjota kahvia ja pullaa. Kuulostaa hyvältä. Muistatko, miten tiskikone täytetään? En vielä. Voimme harjoitella yhdessä. Astiat eivät saa olla liian lähekkäin. Ja taitaa olla tärkeää käyttää oikeaa pesuainetta. Kyllä, siihen on oma tabletti tai jauhe. Odotan jo, että tiskit sujuvat helpommin. Uusi tiskikone on arjen helpotus, usko pois. Sinulla on paljon työkaluja täällä. Oletko aina harrastanut askartelua? En. Opin rakentamaan asioita isoisäni kanssa pienenä. Oi, se kuulostaa kivalta. Mitä te rakensitte yhdessä? Rakensimme puusta pikkupöytiä ja linnunpönttöjä. Linnunpöntöt ovat söpöjä. Onko sulla vielä joku tallella?
Kyllä. Yksi niistä on vielä mökillä Lahdessa. Piditkö askartelusta heti alussa? Aluksi oli epävarma, mutta isoisä auttoi paljon. Miten hän opetti sinua sahaamaan ja poraamaan? Hän näytti ensin itse ja sitten antoi minun kokeilla. Se kuulostaa hyvältä tavalta oppia. Isoisä sanoi aina, että hiljaa hyvä tulee. Tuo hieno sanonta. Asutko kaukana isoisästäsi? En enää. Isoisä kuoli 3 vuotta sitten. Voi, olen pahoillani. Hän vaikutti tärkeältä sinulle. Kyllä. Ajattele häntä joka kerta, kun rakennan jotain. Mikä projekti yhdessä oli sinulle ikimuistoisin? Rakensimme yhdessä vanhan pyörän uudelleen. Vau, kuulostaa vaikealta. Oliko se helppoa? Se oli vaikeaa, mutta opimme paljon yhdessä. Oletko korjannut täällä paljon asioita itse? Kyllä. Tämä pöytä on minun tekemäni. Oikeesti. Se näyttää todella hyvältä. Kiitos. Käytin vanhaa puuta metsän reunasta. Onko Suomessa yleistä korjata ja rakentaa itse? Monilla suomalaisilla on oma verstas kotona. Se tekee kodista ainutlaatuisen. Tykkään tästä työpajasta. Kiitos. Täällä voi unohtaa arjen kiireet. Joskus haluaisin kokeilla tehdä jotain itsekin. Voimme yhdessä rakentaa pienen hyllyn ensi viikolla. Olisiko se vaikeaa, jos en ole aiemmin rakentanut mitään? Ei hätää. Autan sinua kaikessa vaiheelta. Kiitos paljon. Odota sitä jo innolla. Hauskaa, kun pääsemme tekemään yhdessä. Isoisä olisi iloinen. Hei, tervetuloa patjakauppaan. Voinko auttaa jotenkin? Hei, kiitos. Minulla on selkäkipuja ja etsin hyvää patjaa. Ymmärrän. Onko sul alaselkä vai yläselkäkipua? Minulla on yleensä alaselkäkipuja, varsinkin aamuisin. Monella suomalaisella on samanlainen ongelma. Onko parempi valita kova vai pehmeä patja? Monet lääkärit suosittelevat keskikovaa patjaa. Se tukee selkää paremmin kuin pehmeä patja. Miten löydän oikean kokoisen tyynyn? Hyvä tyyny pitää pään suorassa linjassa selän kanssa. Kuinka usein patja pitäisi vaihtaa? Yleensä patja kannattaa vaihtaa 7-10 vuoden välein. Laadukas patja kestää kauemmin ja tukee hyvin. Voinko kokeilla patjoja täällä kaupassa? Ehdottomasti. Voit maata kaikilla patjoilla rauhassa. Mikä on suosituin patja täällä Oulussa? Tempur on hyvin suosittu, mutta myös Unikulma on hyvä. Mitä eroa on joustin ja vaahtomuovipatjalla? Joustinpatja joustaa ja vaahtomuovi muotoutuu kehon mukaan. Auttaako sänky säätöpohjalla selkäkipuun? Kyllä. Säätöpohja voi auttaa löytämään hyvä asenno. Monet vanhemmat ostavat sen mukavuuden takia. Ovatko nämä patjat allergiaystävällisiä? Kyllä. Suurin osa patjoista sopii allergikoille hyvin. Entäpä patjan hinta? Onko nyt alennuksia? Tällä viikolla kaikki patjat ovat -20% tarjouksessa. Se kuulostaa hyvältä.
Voinko maksaa osamaksulla? Totta kai, osamaksu on mahdollinen. Patjan hinnasta riippuen erät yltävät jopa 36 kuukauteen. Onko sänkyjen toimitus kotiin maksullinen? Toimitus Oulun alueella on ilmainen. Hienoa. Kiitos paljon avusta ja neuvoista. Ole hyvä. Toivottavasti löydät itsellesi hyvän patjan. Hei, miten voin auttaa sinua tänään? Hei, haluan istuttaa hedelmäpuun puutarhaani. Hienoa. Minkälaisen puun haluaisit? En oo ihan varma vielä. Mitä suosittelet? Omenapuu on suosittu Suomessa, koska se kestää kylmää. Kuulostaa hyvältä. Onko muita vaihtoehtoja? Voimme tarjota myös kirsikka, luumu ja päärynäpuita. Kertokaa lisää kirsikkapuista. Kiitos. Kirsikkapuut kukkivat kauniisti keväällä. Ne pitävät aurinkoisesta paikasta ja hyvästä mullasta. Kasvavatko ne hyvin Vantaalla? Kyllä, Vantaan ilmasto sopii hyvin kirsikkapuulle. Kuinka usein se tarvitsee kastelua? Uusi puu pitää kastella säännöllisesti, ainakin kerran viikossa. Entä talvella? Tarvitseeko puu suojaa? Nuori puu kannattaa suojata kylmältä ja myyriltä. Kuinka nopeasti kirsikkapuu alkaa tehdä hedelmiä? Yleensä 3-4 vuoden kuluttua ensimmäiset kirsikat tulevat. Voinko istuttaa puun suoraan maahan nyt? Kyllä, kevät on paras aika istuttaa puu. Syksykin sopii, mutta keväällä se juurtuu paremmin. Tarvitaanko erityistä lannoitetta istutuksen yhteydessä? Hedelmäpuille sopii fosforipitoinen lannoite. Kuinka iso kuoppa pitäisi kaivaa puulle? Kuopan on hyvä olla noin 60 senttimetriä leveä ja syvä. Haluaisin myös tietää, houkutteleeko kirsikkapuu lintuja. Kyllä, linnut rakastavat kirsikoita ja tulevat usein puulle. Voit suojata satoa laittamalla verkon puun ympärille. Hyvä idea. Paljonko yksi kirsikkapuu maksaa? Tämä perinteinen lajike maksaa 35 €. Kiitos avusta. Otan yhden kirsikkapuun. Ole hyvä. Laitan puun valmiiksi kassalle. Vau, Anna! Sinä oot siis nyt Egyptissä Niilillä. Kyllä. Tämä on mun elämäni ensimmäinen risteily täällä. Millainen oli ensimmäinen päiväsi laivalla? Se oli jännittävä. Näin paljon palmuja ja temppeleitä. Aurinko paistaa koko ajan ja ilma on lämmin. Kuulostaa ihanalta. Oletko uinut Niilissä? En vielä, mutta haluaisin kokeilla. Oletko käynyt katsomassa pyramideja? En tänään, mutta ehkä huomenna Luxorissa. Luxor on kuuluisa temppeleistään. Oletko innoissasi? Todella. Olen odottanut tätä matkaa pitkään. Mitä olet syönyt laivalla? Söin falafeleja ja paljon tuoreita vihanneksia. Ruoka on erilainen kuin Suomessa, mutta hyvää. Oletko maistanut egyptiläistä teetä jo? Joo, se on makeeta ja tosi vahvaa. Onko laivalla paljon muita matkustajia?
Kyllä, ihmisiä on monesta maasta, myös Euroopasta. Onks joku matkustajista jäänyt mieleen? Tapasin italialaisen perheen. He olivat mukavia. Onko sinulla hytti ikkunalla? Kyllä, näen joen ja palmut ikkunasta joka aamu. Kuinka pitkä risteily kestää? Vain 5 päivää, mutta paljon ehtii nähdä. Mitkä maisemat ovat olleet kauneimpia? Auringonlasku Niilillä on upea. Palmut hehkuvat oranssina. Tiesitkö, että Niili on maailman pisin joki? En, mutta nyt tiedän. Uskomatonta. Laivan miehistö on todella ystävällinen ja avulias. Oletko ottanut paljon kuvia? Kyllä. Mä haluan näyttää ne sinulle myöhemmin. Muista juoda paljon vettä siellä. Se on kuuma. Hyvä neuvo, kiitos. Juon vettä koko ajan. Onko joku kohde vielä, jonka haluat nähdä? Haluan nähdä Abu Simbelin temppelin. Se on kuuluisin. Toivottavasti ehdit käydä siellä. Nauti risteilystä. Kiitos paljon, Mikko. Kerro lisää, kun palaan. Hei Laura, osaatko neuvoa, miten järjestetään hyvä piknik? Totta kai, Mika. Piknikin järjestäminen on hauskaa. Mitä kaikkea pitää ottaa mukaan piknikille? Tarvitset ainakin viltin, ruokaa ja juotavaa. Entä jos en tiedä, mitä ruokaa valita? Helppoa ruokaa, hyvä. Esimerkiksi leipiä ja hedelmiä. Okei, ehkä myös jotain makeaa voisi olla kiva. Hyvä idea. Pullat tai suklaa ovat suosittuja Suomessa. Miten valitset hyvän paikan piknikille? Etsin aurinkoisen ja rauhallisen paikan. Esimerkiksi puistosta. Tämä puisto on kyllä kaunis ja sopiva hiljainen. Niinpä. Suomessa on paljon hienoja puistoja ja järvien rantoja. Kesällä ihmiset käyvät usein piknikillä luonnossa. Entä mitä muuta kannattaa ottaa mukaan? Talouspaperia, roskapussia, ehkä korttipeli. Myös vesipullo on tärkeä, jos on lämmin päivä. Ai niin. Voisiko mukaan tuoda jotain musiikkia? Toki. Voit ottaa mukaan kaiuttimen ja soittaa kesäbiisejä. Pitääkö pelata jotain pelejä piknikillä? Jos haluat. Monet pelaavat mölkkyä tai frisbeitä täällä. Olen kuullut mölkystä. Se on tosi suosittu Suomessa. On. Se on helppo peli kaikille. Suosittelen kokeilemaan. Mitä jos alkaa sataa kesken piknikin? Hyvä kysymys. Silloin voi mennä vaikka kioskiin suojaan. No kannattaako ottaa mukaan sateenvarjo? Jos sää näyttää epävakaalta, se on fiksua. Onko Suomen piknikeissä joku erityinen tapa? Ei mitään virallista, mutta usein juodaan mustikkamehua. Mistä sitä mustikkamehua saa? Sitä löytyy kaupasta valmiina tai voi tehdä itse. Kiitos Laura. Tämä auttaa paljon järjestelyissä. Ilo auttaa, Mika. Piknikistä tulee varmasti hauska. Voimmeko joskus järjestää piknikin koko ystäväporukalle? Ehdottomasti. Mitä enemmän ystäviä, sen parempi. Huomenna on hyvää sää. Mennäänkö uudestaan? Sopii hyvin.
Valmistelen eväät ja otan mölkyn mukaan. Hei, tervetuloa salille. Olen Sanni, salivastaava. Hei Sanni, olen Mikko. Haluaisin liittyä jäseneksi. Hienoa, Mikko. Täytetään ensin jäsenlomake. Kyllä, tässä on henkilötietoni. Kiitos. Mikä on tavoitteesi kuntosalilla? Haluan saada lisää voimaa ja parantaa kuntoa. Hyvä tavoite. Treenaatko jo aiemmin? Olen käynyt salilla joskus, mutta en säännöllisesti. Ei hätää. Autan mielelläni alussa. Meillä on monipuoliset laitteet ja ryhmäliikuntaa. Mitä ryhmäliikuntatunteja täällä on? Tarjoamme joogaa, spinningia ja kehonpainotreeniä. Kuulostaa hyvältä. Onko uima-allasta? Valitettavasti uima-allasta ei ole tässä salissa. Mutta saunat löytyvät, kuten monessa suomalaisessa salissa. Oi, sauna kuulostaa hienolta. Saako sitä käyttää vapaasti? Kyllä, sauna sisältyy jäsenhintaan. Mahtavaa. Missä pukuhuoneet sijaitsevat? Pukuhuoneet ja suihkut ovat käytävän päässä vasemmalla. Onko jotain sääntöjä, joita pitää muistaa? Puhdista laitteet käytön jälkeen ja noudata turvallisuutta. Selvä, ymmärrä. Saaks tuoda omaa juomapulloa? Ehdottomasti oma juomapullo on suositeltavaa. Muistathan käyttää myös sisäliikuntakenkiä. Toki. Voinko pyytää apua, jos en tiedä laitteen käyttöä? Aina voi kysyä neuvoa henkilökunnalta. Milloin sali on avoinna? Olemme auki joka päivä kello 6–22. Hienoa. Voinko tulla milloin tahansa harjoittelemaan? Kyllä, voit treenata silloin kun sinulle sopii. Monet käyvät aamulla ennen töitä, kuten Helsingissä on tapana. Kiitos Sanni. Tämä kaikki kuulostaa tosi hyvältä. Ole hyvä, Mikko. Tervetuloa meidän saliperheeseen. Hyvää huomenta. Miten voin auttaa sinua tänään? Huomenta. Haluaisin tilata syntymäpäiväkakun. Kiva juttu. Kenelle kakku tulee? Se tulee vaimolleni, Annille. Hän täyttää 40 vuotta. Onnea Annille. Millaisen kakun haluatte? Voisiko se olla suklaakakku? Hän rakastaa suklaata. Totta kai. Suklaakakku on tosi suosittu valinta. Haluatko siihen täytettä, kuten marjoja tai kermaa? Voisiko siinä olla mansikoita ja kermavaahtoa? Ilman muuta. Se kuulostaa herkulliselta yhdistelmältä. Voiko kakkuun kirjoittaa hyvää syntymäpäivää, Anni? Voin kirjoittaa sen kauniisti sokerikuorrutuksella. Kuinka monta henkilöä kakkuun kannattaa varata? Kuinka monta vierasta juhlissa on tulossa? Meitä on 10 aikuista ja 3 lasta. Suosittelen silloin 12–15 hengen kakkua. Hieno, sopii hyvin. Kuinka paljon kakku maksaa? Tällaiseen kakkuun hinta on noin 38 €. Kuulostaa hyvältä. Voiko kakkuun lisätä syötäviä koristeita? Kyllä, meillä on esimerkiksi suklaaperhosia ja värikkäitä helmiä. Suklaaperhoset olisivat hauskoja. Laitetaan niitä.
Sopii mainiosti. Milloin haluat noutaa kakuun? Juhlat ovat lauantaina. Onko aamu 9 sopiva? Kyllä, kakku on silloin valmiina täällä tiskillä. Tiesitkö muuten, että suomalaiset rakastavat kermakakkuja juhliin? En tiennyt, mutta kuulostaa ihan suomalaiselta. Kyllä, ne ovat perinne. Onko sinulla muita toiveita kakkuun? Ei muuta, kiitos paljon. Näytätkö miltä kakku voisi näyttää? Toki. Tässä vitriinissä on esimerkkejä koristeista. Ovatpa kauniita. Nyt tiedän, että juhlat onnistuvat. Ole hyvä. Tervetuloa noutamaan kakkusi lauantaina. Kiitos avusta ja ystävällisyydestä. Nähdään silloin. Kiitos. Hauskaa päivän jatkoa ja paljon onnea Annille. Hei, voinko auttaa sinua löytämään jotain erityistä? Hei, haluaisin maalata makuuhuoneeni uudestaan. Se on hyvä idea. Minkä väri haluaisit? Ajattelin ehkä sinistä tai vihreää. Jotain rauhallisempi. Hyvä valinta. Sininen rauhoittaa ja lisää viihtyisyyttä. Kiva kuulla. Onko sinulla suosituksia maalityypistä? Kyllä. Vesiohenteinen maali on helppo käyttää ja puhdistaa. Kuinka monta litraa tarvitsen yhden huoneen maalaamiseen? Yhdellä 2,7 litran purkilla maalaa noin 20 neliötä. Minun huoneessani on noin 15 neliötä. 1 purkki siis riittää mainiosti. Tarvitsetko myös siveltimiä ja teloja? Tarvitsen. Minulla ei ole maalaustarvikkeita kotona. Suosittelen vaahtomuovitelaa ja pientä sivellintä reunojen maalaamiseen. Onko olemassa erityistä suojamuovia lattialle? Kyllä, tässä on lattiasuoja sekä teippiä reunoja varten. Pitääkö seinä pestä ennen maalausta? Kyllä. Pöly ja lika kannattaa poistaa ensin. Se auttaa maalia tarttumaan paremmin. Kuinka kauan maali kuivuu? Yleensä 2 tuntia, mutta suosittelen odottamaan yön yli. Voito ikkunaa pitää auki, kun maalaa? Kyllä. Tuuletus auttaa kuivumisessa ja hajujen poistossa. Onko tuotteellanne tarjous tällä viikolla? Sininen perusmaali on nyt alennuksessa 15%. Hieno juttu. Tarvitsenko puhjamaalin? Jos seinässä on tumma väri, pohjamaali on hyvä idea. Minun seinäni on vaalea, joten ehkä pärjään ilman. Kyllä, silloin voit maalata suoraan. Kiitos kaikesta avusta, Minna. Ei kestä, Pekka. Mukavaa maalausta ja viikonloppua. Samoin sinulle. Hauskaa päivänjatkoa. Kiitos. Tulethan uudelleen, jos tarvitset muuta. Hei, olen varannut huoneen. Voitteko auttaa minua? Totta kai. Tervetuloa hotelliimme. Nimenne kiitos. Olen Anna Korhonen. Minulla on ehkä standard-huone. Kyllä. Anna Korhonen. Teillä on standard-huone. Voisitteko kertoa eri paketeista, kiitos? Meillä on 3 erilaista pakettia. Standard, Comfort ja Deluxe. Mikä ero on standardin ja komfortin välillä? Comfortissa on suurempi huone ja parempi näkymä. Entä aamiainen? Sisältyykö siihen?
Comfort-paketti sisältää buffetaamiaisen. Onko ilmainen langaton netti kaikissa huoneissa? Kyllä. Ilmanen wifi kuuluu kaikkiin huoneisiin. Mitä Deluxe-pakettiin kuuluu lisäksi? Deluxe-pakettiin sisältyy spa-käynti ja ilmanen pysäköinti. Kuulostaapa hyvältä. Onko huonetta kylpyammeella? Deluxe-huoneissa on kylpyamme ja iso parveke. Kuinka paljon Comfort maksaa verrattuna standardiin? Comfort-huone on 30 € yötä kohden kalliimpi. Ja Deluxe. Deluxe on 60 € yötä enemmän kuin standard. Voiko huonetta päivittää vielä tänään? Kyllä. Tällä hetkellä molemmat ovat vapaina. Paljonko maksaisi 3 yötä Deluxella? Se olisi 180 € enemmän kuin standard. Sisältyykö Deluxeen iltapäiväkahvi? Kyllä. Iltapäiväkahvi ja leivonnaiset kuuluvat Deluxe-pakettiin. Mikä leivonnainen on tänään tarjolla? Tänään tarjoamme korvapuusteja, suomalaisia klassikoita. Rakastan korvapuusteja. Milloin kahvi tarjoillaan? Kello 15–17 aulassa, johon voi tulla vapaasti. Onko sauna käytettävissä kaikille? Kyllä, suomalainen sauna kuuluu kaikkiin paketteihin. Hienoa. Ehkä päivitän Comforttiin. Mieti vielä hetken. Toki, voitte päättää vaikka myöhemminkin tänään. Kiitos paljon avustaja hyvistä tiedoista. Ole hyvä. Anna, kysy vain, jos tarvitsette lisää apua. Hei Matti. Tervetuloa minun puutarhaani. Hei Anna, kiitos kutsusta. Onpa täällä kaunista. Tämä on minun ensimmäinen kasvimaani. Olen innoissani. Mahtavaa. Mitä kaikkea olet istuttanut? Täällä kasvaa perunoita, porkkanoita ja salaattia. Yritän myös kasvattaa tomaatteja ensimmäistä kertaa. Ovatko tomaatit helppoja kasvattaa pihalla? Eivät niin helppoja, mutta ne pitävät lämmöstä. Kuinka usein hoidat kasveja? Käyn täällä melkein joka päivä kastelun takia. Se kuulostaa mukavalta. Onko sinulla jo satoa? Salaattia olen jo maistanut. Se oli herkullista. Varmasti. Suoraan maasta maistuu parhaalta. Kyllä. Tuore kasvis on niin hyvän makune. Oletko sinä koskaan tehnyt omaa kasvimaata? En vielä, mutta ehkä ensi kesänä kokeilen. Minä pidän erityisesti mansikoista. Mansikka on suosittu Suomessa kesällä. Oletko kokeillut kasvattaa yrttejä? Kyllä. Minulla on vähän persiliaa ja basilikaa. Yrteillä voi helposti maustaa ruokia. Niinpä. Ne tuoksuvatkin niin hyvällä. Opin paljon uutta tekemällä itse kaiken alusta. Puutarhassa oppii kärsivällisyyttä. Se on totta. Ja se rentouttaa minua paljon. Tarvitsetko apua kitkemisessä joskus? Voi kiitos. Apu on aina tervetullutta. Voisin tulla ensi viikonloppuna auttamaan. Se olisi mukavaa. Voimme istuttaa lisää siemeniä. Näin keväällä kylvetään monia vihanneksia Suomessa. Niin, valoisaa aikaa riittää hyvin kasveille. Toivottavasti saan paljon satoa tänä kesänä.
Olen varma, että onnistut hienosti, Anna. Moikka, Anna. Tarvitsen apua matkan suunnitteluun. Hei Matti, mihin haluaisit matkustaa? Haluaisin lähteä viikonloppumatkalle. Budjetti on pieni. Se on hyvä idea. Oletko jo miettinyt kohdetta? Ajattelin ehkä Tallinnaa tai Riikaa. Tallinna on suosittu ja edullinen kohde suomalaisille. Millä kulkuneuvolla säästäisin eniten rahaa? Lautalla pääsee Tallinnaan halvalla. Käytitkö jo tarjoushintoja? En vielä. Missä niitä löytää? Usein laivayhtiöillä on tarjouksia verkkosivuilla. Joskus Helsingin satamasta löytyy alennuslippuja. Hyvä tietää. Missä kannattaisi yöpyä halvalla? Hostellit ja Airbnb ovat edullisia vaihtoehtoja. Onko Tallinna kallis kaupunki syödä ulkona? Ei kovin, mutta kannattaa etsiä paikallisia ravintoloita. Lounasaikaan ruoka on usein halvempaa. Entä julkinen liikenne? Tallinnassa koko joukkoliikenne maksaa vain pari euroa. Mahtavaa. Onko jotain ilmasta nähtävää? Vanha kaupunki on UNESCO-kohde ja kaunis kävellä. Kuulostaa kivalta. Miten muuten voi säästää rahaa? Ota oma vesipullo ja naposteltavaa mukaan. Vältä turistirysiä. Niissä hinnat ovat kalliimpia. Missä vaihdan rahaa? Tarvitaanko euroja? Virossa käy euro. Et tarvitse vaihtaa rahaa. Hyvä juttu. Onko muita hyviä vinkkejä? Suunnittele etukäteen ja tee budjetti. Voisitko auttaa minua tekemään budjetin? Totta kai. Voimme laskea kaiken tässä yhdessä. Kiitos paljon. Sinusta on aina apua. Ilo auttaa. Matkailu avartaa vaikka budjetilla. Odota ja matkaa paljon enemmän nyt. Muista ottaa valokuvia, niin voit jakaa kokemukset. No Markus, kerro. Miten meni sinun ensimmäinen vuokraus? Moi Anna. Se oli jännittävää. Oli vähän hermostunut aluksi. Varasin pienen mökin Turun saaristosta netistä. Oi saaristo. Siellä on kaunista. Millainen mökki oli? Se oli puinen ja punainen, ihan perinteinen suomalainen mökki. Siellä oli sauna ja pieni laituri järvenrannassa. Sauna järvenrannalla kuulostaa ihanalta. Kävitkö uimassa? Kyllä menin uimaan saunan jälkeen. Vesi oli kylmähä. Kuulostaa virkistävältä. Oliko kaikki kunnossa vuokratessa? Joo, vuokraaja oli mukava. Hän näytti, miten kaikki toimii. Opin jopa itse lämmittämään saunan puilla. Hyvä Markus. Puusaunan lämmitys on tärkeä taito täällä. Tuliko mitään yllätyksiä matkan aikana? No, ensimmäisenä iltana sähköt menivät hetkeksi poikki. Mutta minulla oli kynttilöitä ja taskulamppu mukana. Onneksi varauduit. Sähkökatkot ovat aika yleisiä maalla. Niin, olen kuullut. Luin siitä myös oppaasta matkalaukussani. Mitä muuta teit lomalla siellä saaristossa? Kävin kävelyllä metsissä ja kalastin vähän laiturilta. Saitko kalaa? Vain yhden pienen ahvenen, mutta olin silti iloinen.
Suomalainen ahven on hyvää paistettuna voissa. Niin on. Tein pienen iltapalan siitä ja join mustikkamehua. Kuulostaa tosi tunnelmalliselta. Se oli. Nukahdi aikaisen, koska siellä oli niin hiljasta. Kyllä, maaseudulla uni tulee nopeasti. Hirviä, näitkö? En nähnyt hirviä, mutta näin orava hyppimässä puussa. Oravat ovat hauskoja. Suomalaiset rakastavat luontoa. Ymmärrän nyt miksi. Tunnelma oli rauhallinen ja rentouttava. Matkustaisitko uudelleen vuokramökkiin? Kyllä varmasti. Ehkä ensi kerralla menen Lappiin. Lapissa voi kesällä nähdä yöttömän yön. Hei, tervetuloa leirintä Korpilampeen. Kuinka voin auttaa? Hei, haluaisin varata paikan teltalle 1 yöksi. Toki. Mikä on nimesi ja kotikaupunkisi? Olen Anna Virtanen ja olen kotoisin Tampereelta. Kiva kuulla. Millaisen paikan haluaisit teltalle? Voinko saada rauhallisen paikan lähellä järveä? Se onnistuu hyvin. Järven rannalla on useita paikkoja. Onko siellä sähköä telttapaikalla? Järven rannalla ei ole sähköä, mutta on vedenottopaikka. Se sopii minulle. Onko leirintäalueella suihkuja? Kyllä, suihkut ja WC:t ovat päärakennuksessa. Voinko käyttää keittiötä täällä? Kyllä, keittotilaa avoinna kello 7-22 joka päivä. Entä pesukone? Tarvitsisin puhtaita vaatteita. Meillä on kolikkopesula. Käyttö maksaa 4 euroa. Hyvä tietää. Voiko maksaa kortilla? Kyllä, meillä käyvät kaikki yleiset kortit. Onko täällä wifi? Tarvitsisin sen töihin. Joo, wifi on ilmainen ja toimii koko alueella. Hienoa. Milloin hiljaisuus alkaa illalla? Hiljaisuus on kello 23 aamu 6. Onko tänään jotain ohjelmaa leirintäalueella? Tänä iltana on makkaranpaisto nuotiopaikalla kello 19. Kuulostaa mukavalta. Saako tuoda koiran alueelle? Koirat ovat tervetulleita, kunhan pidät ne hihnassa. Hyvä tietää. Onko täällä polkuja lenkkeilyä varten? Kyllä. Alueen ympärillä kulkee luontopolku. Ja saanko ottaa veneen järvelle? Voit. Vuokraamme soutuveneitä 8 euroa per tunti. Kiitos. Voinko nyt maksaa 1 yön telttapaikasta? Totta kai. Telttapaikka maksaa 21 euroa kautta yö. Tässä korttini. Kiitos Anna. Tässä on avain keittiöön ja kartta. Kiitos paljon avusta. Ole hyvä ja tervetuloa. Nautithan lomastasi. Hei, voisitko auttaa valitsemaan ruoan? Hei, totta kai. Voin auttaa. Mitä mietit? Onks uunilohi ja savusiika samanlaisia? Ei ihan. Uunilohta paistetaan uunissa. Savusiika taas on savustettua siikaa, eli kalaa. Okei, miten niiden maku eroaa? Savusiika maistuu savulta. Uunilohi on miedompi. Kumpi kala on suositumpi täällä päin? Suomessa molempia syödään paljon.
Savukalaa tarjoillaan usein esimerkiksi juhannuksena. En tiennyt. Onko ruuissa erilaisia lisukkeita? Kyllä, uunilohen kanssa tulee perunamuusia. Savusiian kanssa tarjoamme keitettyjä perunoita ja salaattia. Voiko annokseen saada myös kastiketta? Kyllä, molemmissa annoksissa on tillikastiketta. Kuulostaa hyvältä. Kumpi annos on suurempi? Uunilohiannos on hieman suurempi annos. Entä kumpi maksaa enemmän? Savusiika on vähän kalliimpi, koska valmistus vie aikaa. Se on myös suosittu erityisesti kesäaikaan. Entä jos sen pidä savusta? Silloin suosittelen uunilohta. Moni pitää siitä, koska maku on mieto. Onko lautasella kasviksia? Kyllä, molemmissa on tuoreita kasviksia mukana. Kuuluuko leipä ateriaan? Kyllä, saat ruisleipää ja voita annoksen kanssa. Ruisleipä on hyvää. Se on suomalainen perinne, eikö? Kyllä, suomalaiset syövät ruisleipää melkein joka päivä. Onko jommaskummassa annoksessa allergioita? Ei, jos sinulla ei ole kala-allergiaa tai laktoosia. Tarvittaessa voin tarkistaa ainesosat sinulle. Kiitos paljon avusta. Otan tänään uunilohta. Hyvä valinta. Tuon sen sinulle pian. Moikka, Anna. Onpa kiva nähdä sinua taas täällä. Moi! Kiva nähdä sinuakin, Mikko. Miten menee? Ihan hyvin, kiitos. Tulin tänne taksilla. Se oli kallista. Ai, käytitkö suomalaista taksia taas? Kyllä, Suomessa taksit ovat melko kalliita. Mitä mieltä olet? Ole samaa mieltä. Taksit eivät ole täällä halpoja. Oletko käyttänyt taksia ulkomailla joskus? Joo, viime vuonna kävin Tallinnassa ja otin siellä taksin. Virossa taksi oli paljon halvempi kuin Suomessa. Oho! Osasitko puhua viroa taksissa? En oikein. Käytin englantia. Kuljettaja puhui hyvin englantia. Se on kätevää. Oliko taksissa mittari kuten Suomessa? Kyllä, oli mittari, mutta hinnat olivat puolet halvemmat. Mielenkiintoista. Olen kuullut, että Saksassa taksit ovat erilaisia. Kyllä, Berliinissä taksit ovat usein isoja ja siistejä. Siellä kuljettajat käyttävät usein pikkutakkia. Kuulostaa tyylikkäältä. Ovatko ne myös kalliita? Ne ovat edullisempia kuin Suomessa, mutta kalliimpia kuin Virossa. Olen kuullut, että Lontoossa taksit ovat kuuluisia. Niitä kutsutaan black cab. Niillä voi olla monta matkustajaa. Kyllä, istuin Black Cabissa lomallani. Kuljettajalla oli hattu. Englannissa kuljettajat osaavat kaupungin hyvin ulkoa. He tekevät ison testin, jonka nimi on The Knowledge. Wow, en tiennyt tuota. Oletko ollut joskus Kreikassa taksissa? Kyllä, Ateenassa. Siellä taksit olivat melko halpoja. Mutta joskus kuljettaja ei laittanut mittaria päälle. Se voi olla hankalaa. Täytyy ehkä varmistaa hinta etukäteen. Niinpä. Taksien käytännöt vaihtelevat paljon maasta toiseen. Oletko käyttänyt koskaan Uberia tai vastaavaa palvelua? Kyllä, Milanossa käytin Uberia. Se oli kätevä sovellus. En ole vielä kokeillut Uberia. Ehkä joskus pitäisi.
Se on helppoa ja joskus halvempaakin. On hauska kuulla taksitarinoitas eri maista. Kiitos. Ehkä ensi kerralla voimme kokeilla yhdessä uutta palvelua. Tervetuloa Hotelli Aavaan. Kuinka voin auttaa teitä? Kiitos. Olen varannut huoneen nimellä Lehtinen. Kyllä. Rouva Lehtinen, varauksenne löytyy. Hieno juttu. Mitä palveluita hotellissa on? Meillä on aamiainen buffetilla joka aamu kello 7-10. Onko aamiainen mukana huoneen hinnassa? Kyllä, aamiainen sisältyy hintaan. Aamulla on myös tuoretta kahvia ja leivonnaisia. Kuulostaa hyvältä. Onko teillä kuntosalia? Kyllä. Kuntosalimme on avoinna 6-22. Sieltä löytyy juoksumattoja ja painoja. Voinko lainata pyyhkeen kuntosalille? Toki tiskiltä saa pyytää puhtaan pyyhkeen. Onks hotellissa sauna? Kyllä, suomalainen sauna löytyy kellarikerroksesta. Sauna on lämmin joka ilta kello 18-22. Ihanaa. Rakastan suomalaista saunaa. Meillä on myös pieni uima-allas saunan vieressä. Voiko uima-altaassa käydä milloin tahansa? Uima-allas on avoinna samaan aikaan kuin sauna. Onko hotellissa ravintolaa illalliselle? Kyllä. Ravintola on auki kello 18-23. Tarjollaanko siellä perinteistä suomalaista ruokaa? Kyllä. Menussamme on esimerkiksi lohikeittoa. Saamme paljon kiitosta Karjalan piirakoista. Kuulostaa herkulliselta. Onko huoneessa wifi? Huoneessanne on ilmainen langaton internet. Hyvä. Voiko jättää matkatavarat säilytykseen? Totta kai. Matkatavarasäilytys on aulassa. Missä lähin raitiovaunupysäkki on? Se on aivan kulman takana. Aleksanterin kadulla. Kiitos paljon avusta. Teillä on hienot palvelut. Ole hyvä. Toivotamme mukavaa vierailua Helsingissä. Hei, voisitko auttaa minua tämän puhelimen kanssa? Hei, totta kai. Mikä puhelimessa on vialla? Tiputin sen lattialle eilen. Näyttö meni rikki. Se ei enää käynnisty kunnolla. Annapa katson vähän tarkemmin. Näyttö on pahasti haljennut. Voiko tämän korjata vai pitääkö ostaa uusi? Kyllä, korjaus yleensä onnistuu. Paljonko uuden näytön vaihto maksaisi? Se maksaisi noin 120 € varaosineen ja työnä. Onko sulla näyttöä tällä mallille varastossa? Kyllä, meillä on Samsungin näyttöjä varastossa. Kuinka kauan korjaus kestää? Näin. Tässä kestää yleensä 1 arkipäivä. Saanko puhelimeni jo huomenna takaisin? Kyllä, voit hakea sen iltapäivällä. Ovatko näytöt alkuperäisiä vai tarvikkeita? Meillä on alkuperäisiä ja laadukkaita tarvikkeita. Mikä ero niissä on? Alkuperäinen on tehtaan oma. Tarvikkeet ovat halvempia. Meneekö puhelimen takuu rikki, jos käytän tarviketta? Jos puhelin on vielä takuulla, alkuperäinen on parempi. Onko korjauksella oma takuu? Kyllä.
Myönnämme korjaustyölle 3 kuukauden takuun. Voivatko tiedot ja valokuvat kadota korjauksessa? Näytönvaihto ei poista tietoja, mutta suosittele varmuuskopiota. Mistä voin tehdä varmuuskopion nopeasti? Voit käyttää Google Drivea tai USB-tikkua. Entä jos puhelin ei käynnisty ollenkaan? Silloin yritämme pelastaa tietosi huoltoliikkeessä. Voinko maksaa kortilla vai pitääkö olla käteistä? Kortti käy hyvin. Suurin osa maksaa kortilla Suomessa. Onko korjaamo auki myös viikonloppuna? Olemme avoinna lauantaisin. Sunnuntaina suljettu. Kiitos avusta. Tuon puhelimen heti käsittelyyn. Kiitos Maria. Huomenna nähdään ja hyvää päivänjatkoa. Hei, tarvitsisin tietoa eri pankkitileistä. Totta kai, voin auttaa. Minkälaista tiliä haette? Olen muuttanut Turkuun. Tarvitsen perusasioita. Ymmärrän. Meiltä löytyy perus- ja käyttötili. Onko tilillä kuukausimaksua? Perustilillä on pieni kuukausimaksu, 4 euroa. Miten tilin käyttö rajataan? Onko rajoja? Voit itse asettaa nostorajat ja maksurajat. Miten paljon voi maksaa ulkomailla kortilla? Päiväraja on 2000 euroa, mutta voi muuttaa senkin. Onks kortilla hintaa? Debitkortti kuuluu tiliin ilman lisämaksua. Voinko saada myös luottokortin? Kyllä, luottokortti on mahdollinen erikseen. Miten on? Saako pankista mobiilisovelluksen? Kyllä, meillä on helppokäyttöinen mobiilisovellus. Voinko tarkistaa saldon helposti sovelluksesta? Kyllä, näet saldon, tapahtumat ja voit maksaa laskuja. Todella kätevää. Entä jos tili menee miinukselle? Voimme antaa pienen tililuoton, jos haluat. Onko tililuotosta korkoa? On. Korko on 7% vuodessa. Onko mahdollista saada opiskelija-alennusta? Kyllä, opiskelijoille on pienempi kuukausimaksu. Entä jos haluan säästää? Onko säästötiliä? Meillä on erillinen säästötili, jossa on korko. Voinko siirtää rahaa sovelluksesta säästötilille? Totta kai. Siirrot onnistuvat helposti mobiilissa. Kuinka nopeasti tili voi avata? Tili aukeaa heti, kun tunnistaudut pankkitunnuksilla. Hyvä tietää. Miten voin saada pankkitunnukset? Ne saa täältä paikan päältä henkilöllisyydellä. Mitä asiakirjoja tarvitsen mukaan? Tarvitset henkilökortin tai passin ja osoitetiedot. Onko suomalaisissa pankeissa tapana käyttää verkkopankkia? Kyllä, Suomessa lähes kaikki käyttävät verkkopankkia. Kiitos paljon avusta. Nyt tiedän mitä tehdä. Ole hyvä ja tervetuloa asiakkaaksemme. Hei, olen Saara Helsingistä. Hei Saara, tervetuloa hotelliin. Kiitos. Voinko kysyä jotakin? Totta kai, kysy vain. Saanko jättää matkalaukkuni tänne ennen sisäänkirjautumista? Ilman muuta. Voimme säilyttää laukkunne täällä aulassa. Hieno, kiitos paljon. Minun täytyy käydä kaupungilla ennen huoneen saamista. Se sopii hyvin. Mihin aikaan haluatte kirjoutua sisään?
Sisäänkirjautumiseni on vasta kello 15. Joo, standardi sisäänkirjautumisaika on kello 15. Onko hotellissa karttaa kaupungista? Kyllä. Tässä on kartta ja esitteitä. Kiitos. Voitteko suositella jotakin lähellä? Kävelymatkan päässä on hieno kahvila nimeltä Cafe Aino. Kuulostaa hyvältä. Rakastan kahvia. Suomalaiset juovat paljon kahvia. Enemmän kuin moni muu maa. En tiennyt sitä. Hauska tieto. Haluatteko, että laitan laukkuihinne nimilapun? Se olisi tosi ystävällistä, kiitos. Olkaa hyvä. Kirjoitatteko nimenne tähän? Totta kai. Tässä. Saara Laine. Kiitos. Missä olette aikaisemmin matkustaneet Suomessa? Olen käynyt Turussa ja Tampereella. Mukavaa. Pidittekö niistä? Kyllä. Maisemat olivat todella kauniit. Täällä Oulussa on myös paljon nähtävää. Suositteletteko jotakin erityistä täällä Oulussa? Toripolliisi Patsas on suosittu nähtävyys. Kuulostaa hauskalta. Kiitos neuvosta. Jos tarvitsette lisäohjeita, autan mielelläni. Hyvä tietää. Nyt lähden kävelylle. Kiitos avusta ja mukavaa päivää. Ole hyvä. Mukavaa päivänjatkoa sinullekin, Saara. Moikka, Sanna. Näytät iloiselta. Mitä kuuluu? Hei Mikko. Olen tosi hyvällä tuulella tänään. Miksi? Onko jotain erityistä tapahtunut? Olin viikonlopun ihanassa hotellissa Turussa. Oi, kuulostaa hauskalta. Oliko se tavallinen hotelli? Ei, se oli todella erityinen. Se oli vanha laiva. Huoneet olivat kaikki erilaisia ja värikkäitä. Laivahotelli. En ole koskaan kuullut sellaisesta. Joo, siellä nukutaan vanhassa hyttihuoneessa. Ja ikkunasta näkyi aurinko ja joki. Vau, kuulostaa erilaiselta elämykseltä. Kyllä, sängyt olivat pyöreät ja pehmeät. Olitko siellä yksin vai ystävän kanssa? Menin ystäväni Emman kanssa. Mitä teitte hotellissa? Kattoimme elokuvaa ja söimme suklaata sängyssä. Saunakin oli. Sen ikkunoista näki suoraan joelle. Suomalaiset rakastavat saunaa, tietenkin. Totuus. Lisäksi aamiainen oli herkullinen. Söin tuoreita marjoja ja Karjalan piirakoita. Oi, Karjalan pierakat ovat minun suosikkejani. Hotellin henkilökunta käytti hassuja hattuja. Se teki tunnelmasta leppoisa ja ystävällisen. Kuinka kauan viivyitte siellä? Olimme 2 yötä. Aika meni todella nopeasti. Tekikö mieli jäädä vielä pidemmäksi aikaa? Kyllä, haluan ehdottomasti palata uudestaan. Missä päin Turkua tämä hotelli oli? Aurajoen läheisyydessä, historiallisen linnan vieressä. Minunkin pitää kokeilla tuollaista joskus. Suosittelen. Elämys on todella erilainen ja hauska. Kiitos vinkistä, Sanna. Tuli matkakuume. Eipä kestä. Kerro lisää kuvia, jos haluat. Hei, voisitko viedä minut keskusteluun? Toki.
Istu mukavasti. Oletko ensimmäistä kertaa Helsingissä? Kyllä, saavuin vasta tänä aamuna. Tervetuloa. Mitä haluaisit nähdä täällä? Haluan nähdä kuuluisimmat paikat. Mikä on suosittua? Useimmat turistit käyvät Senaatin torilla. Mikä Senaatin tori on? Se on historiallinen aukio, jossa on suuri valkoinen kirkko. Se kuulostaa hienolta. Onko siellä paljon ihmisiä? Kyllä, varsinkin kesällä. Paljon kuvia otetaan siellä. Missä kannattaa vielä käydä? Kauppatori on suosittu. Siellä myydään lohikeittoa ja käsitöitä. Ai, haluaisin maistaa perinteistä ruokaa. Suosittelen lohikeittoa tai Karjalan piirakkaa. Mitä muuta turistit tykkäävät nähdä? Suomenlinna on kuuluisa. Se on vanha linnoitus saarella. Miten sinne pääsee? Lautalla kauppatorilta. Matka kestää vain 15 minuuttia. Kuulostaa hauskalta. Onko siellä museoita? On. Useita erilaisia museoita ja kahviloita. Mikä on sinun suosikkipaikkasi kaupungissa? Pidän Esplanadin puistosta. Siellä on usein konsertteja. Voi, ehkä kävelen siellä huomenna. Hyvä idea. Puistossa on kauniita kukkia keväällä. Kuinka kauan matka keskustaan kestää? Noin 10 minuuttia liikenteestä riippuen. Kiitos tiedosta. Näin monta uutta paikkaa. Turistit käyvät myös Temppeliaukion kirkossa. Onko se kirkko, joka on rakennettu kallioon? Kyllä, akustiikka on siellä upea. Vau, kuulostaa erikoiselta. Helsingissä riittää nähtävää kaikille. Kiitos vinkkeistä. Olen innoissani päivästäni täällä. Ole hyvä. Jos tarvitset lisää neuvoja, kysy vain. Hei, voisitko auttaa minua hetkeksi? Totta kai. Miten voi auttaa? Missä on juna Helsinkiin? Helsingin juna lähtee raiteelta 3. Kiitos. Onko tämä raide tästä vasemmalla? Kyllä, raide 3 on vasemmalla. Loistavaa. Onko junassa wifi? Kyllä, kaikissa kaukojunissa on ilmainen wifi. Onko wifi yleensä nopea? Useimmiten kyllä, mutta yhteys voi vaihdella. Ymmärrän. Entä pistorasioita junassa? Jokaisessa vaunussa on pistorasioita. Voit ladata puhelimen tai tietokone helposti. Hyvä juttu. Missä voin ostaa ruokaa asemalla? Aulossa on kahvila ja pieni kioski. Voinko maksaa pankkikortilla? Kyllä, kahvilassa ja kioskissa käy kortti. Onko junassa myös ravintolavaunu? Kyllä, isossa junassa on yleensä ravintolavaunu. Tarjotaanko siellä suomalaisia ruokia? Kyllä, usein on Karjalan piirakkaa ja lohikeittoa. Hienoa. Onko junat Suomessa yleensä ajoissa? Kyllä, VR-junat ovat yleensä hyvin täsmällisiä. Se on mukava kuulla. Paljonko matka kestää? Matka Helsinkiin kestää noin 2 tuntia. Pääseekö asemalta helposti keskustaa? Kyllä, asemalta menee raitiovaunu keskustaan. Olen täällä ensi kertaa. Kaikki on niin siistiä.
Suomalaiset arvostavat siisteyttä paljon. Junat pyritään pitämään aina puhtaina ja turvallisina. Se on hienoa. Kiitos avusta ja vinkkeistä. Ole hyvä ja hyvää matkaa Helsinkiin. Kiitos. Hyvää päivänjatkoa sinulle. Samoin. Mukavaa junamatkaa ja tervetuloa Suomeen. Hei, voinko kysyä ruoan ainesosista? Totta kai. Mistä ruoasta haluaisit tietää lisää? Olen allerginen pähkinöille. Sisältääkö tämä salaatti niitä? Ei, tää salatti ei sisällä pähkinöitä. Entä gluteenia? Minulla on myös gluteeniallergia. Salaatissa ei ole gluteenia, mutta leivässä on. Voinko saada salaatin ilman leipää? Kyllä onnistuu. Ilman leipää sopii hyvin. Kuinka kauan ruoan valmistus yleensä kestää? Noin 15 minuuttia tänään. Onko nyt kiireistä? Näyttää rauhalliselta täällä. Täällä on nyt aika hiljasta, joten ruoka tulee nopeasti. Hienoa, kiitos paljon. Ole hyvä. Haluatko jotain juotavaa odotellessa? Voisin ottaa vettä, kiitos. Selvä. Tuon veden ihan kohta. Jos en jaksa syödä kaikkea, voinko ottaa loput mukaan? Tietenkin. Voimme takata ruuat mukaan helposti. Onko se tavallista Suomessa? Kyllä. Nykyään moni vie loput kotiin. Hyvä tietää. Helsingissä en aina nähnyt sitä. Helsingissäkin se on yleistynyt viime vuosina. Onko ravintolassanne paljon kasvisruokia? Kyllä. Meillä on useita kasvisvaihtoehtoja. Se on hienoa. Suomessa kasvisruoka on suosittua. Totta. Moni suomalainen tykkää kasvisruuasta. Voinko saada laskun erikseen, jos ystäväni liittyy mukaan? Ilman muuta. Se onnistuu helposti. Mukavaa palvelua täällä. Kiitos avusta. Kiitos kohteliaisuudesta. Tervetuloa uudestaan. Tulen mielelläni uudelleen. Hyvää iltaa. Mukavaa iltaa myös sinulle ja hyvää ruokahalua.